Niin kuin yhdessä kohtaa, kun mä huomasin, että okei, tätä majapaikkaa ei olekaan olemassa, mihin mä olin tehnyt varauksen. Mä soitin siihen numeroon ja se tyyppi kertoi, että joo, että silloin aiemminkin soitettu, että tää on niin kuin, joku on vaan ilmoittanut sen numeron sinne bookings.comiin, että siellä ei ole mitään. Mä olin, ei saakin, mun pitää kävellä nyt yli 10 kilsaa lisää. Mä olin kävellyt jo 25 kilsaa, mä olin ihan poikki. Mun piti loput kävellä. Mä kävelin 36 kilsaa sinä päivänä. Se ei ole Suomessa paha, silleen viileessä, mutta silloin mä olin valmiiksi ihan poikki. Niin se oli aika kävely alkuvaiheessa. Se hikoilu määrä. Ja mä olin silleen, että oikeasti vielä 2 tuntia. Mut sitten mä vaan mietin, että vitsi, että mun pakko jaksaa, kun mulla ei muuta vaihtoehtoa. Päivän vieras Christian. No mitä Christian on tehnyt? Christian on kävellyt Sri Langan pohjoisimmasta pisteestä eteläisempään pisteeseen. Ja matkalla tai loppuvaiheessa, spoileri, koronakin ehti tulla. Ja ihmeessä kuuntelee, miten Christianin matka on mennyt. Right. Tätä on odoteltu. Mä oon odottanut tätä pitkään, Christian. Siis mä oon ottanut viime kerrassa lähtien. Sen takia mä kävin kävelemään uuden maan, että mä pääsisin uudelleen tänne. Kyllä sä pääsit tänne muutenkin. Ei tarvi niinku kävellä tietysti eri maita. Ai saakin. Mutta ihan turhaa kävellä. Turhaa meni koko reissu. Mutta tosiaan niille, jotka ei on nähnyt edellistä episodeja, missä Christian on ollut vieraana, niin Christian on tosiaan kävellyt Suomen läpi pohjoisemmasta pisteestä eteläisempään pisteeseen. Vai ihan näin? Silleen. Mm. Pohjoisimmasta Helsinkiin. Mm. Eteläisin pistehän on Hangossa. Mm. Mut en mä kiinnostanut lopettaa Hankoon. Mä halusin lopettaa torille. Niin. Miks? Se on ainoa oikea tapa Suomessa. Ainoa oikea tapa. Maassa maan tavalla tai miten kyllä. Se meneekään. En mä nähnyt mitään järkeä enää jatkaa sit Hankoon. Joo. Niin, ja sitten ja tällä kertaa sä vedit Sri Lankan läpi. Ja siellä mä menin ihan niinku pohjoisimmasta eteläisimpään pisteeseen. Mikä on se pohjoisin piste? Pohjoisin piste on Point Pedro-niminen paikka. Siellä on semmoinen kivi ja semmoinen joku semmoinen laatta ja jotain kylttejä, että tässä on Sri Lankan pohjoisin piste. Ja eteläisin on Dondra. Siellä ei ollut mitään. Mä ootin, että siellä olisi ehkä samanlainen, mutta ei siellä ollut. Siellä oli ranta. Siellä oli, no ei siellä mitään hiekkarantaa, siellä oli paljon kiviä. Sitten mä näin sieltä semmoisen majakan, Dondran majakan. Niin netistä olin katsonut, okei, okay, tää on se kohta. Ja sitten kun mä olin siellä, mä olin vähän silleen, että onko mä nyt oikeassa paikassa, mutta kyllä mä tajusin, että joo, kyllä se tässä on, mutta ei täällä ole vaan mitään merkkejä siitä, että on niinku se eteläisin piste. Tuo on hassua silleen, niinku, niitä ei vaan kiinnostanut etelässä, silleen etelä tiedä omaa onneensa. Niin, pohjoisessa on silleen hullu, että joo, tässä on se piste, tiedätkö sä sitten etelälle, etelässä ei ole mitään. Ja siis mä en tiedä, onko se jossain piilossa siellä sen majakan luona. Mä kävin sitten kävelemään sen majakan luona, mä mietin, että onko siellä jotain, mutta sinne majakan alueelle ei päässyt, koska siellä oli jotain sotilaita ja se on joku, en mä tiedä, se joku sotilaspaikka, sotilastukikohde tai jotain. Niin että jotenkin sotilaat niin katsoo, se ylläpitää sitä paikkaa. No ehkä sun olisi pitänyt tehdä oma sellainen, tiedätkö, että hei, tässä on etelä. Olisi pitänyt, joo, olisi pitänyt. Nopea vaan kivet, tiedätkö, ne työkalut ja lopetetaan kiveä. Tai valaa sementtiä ja pistää niin kuin jalanjälki siihen. Eikö siellä ole, kuinka pitkä muuten tämä matka on verrattuna Suomeen? Eli Suomen se matka oli, muistatko, kilometreinä? No se, minkä mä kävelin, oli 1537, mutta Linnuntietä Suomihan on 1100-1200, jotain semmoista. Ja Sri Lanka, se on paljon pienempi. Linnuntietä se on vaan, onko se 450? Mun mielestä se on alle 500 kilsaa. Alle 500 kilsaa. Joo, pohjainen etelä. Itä-länsisuunnassa se on joku 200-300 kilsaa. Mutta mun reitti oli 671 kilometriä. Alun perin mä unohdin yhden kävelypäivän 5 kilsaa. Ja se oli 666. Mä olin silleen lopuksi, että eikä. Et just kun Kiinan presidentti oli kuvailu, että korona on niin kuin the devil,
niin mä olin silleen, ei hitto, tämmönen saatanallinen numero, että mä kävelin 666 kilometriä, mutta sitten mä tajusin pari päivää myöhemmin, kun mä laskin Excelistä paljon mä olin kävellyt, mä olin silleen, ei saakeli, 671, niin se olisi ollut niin hyvä tarina, että mä olisin kävellyt, se olisi kuvaillut niin hyvin tota. Mutta sä et voi niinku kävellä takaspäin, takaperin niitä niinku pois niitä kävelyitä. Ei. Sitten tulisi vaan lisää kilsoa, jos mä kävelen niinku takaperin. Niin, it doesn't work that way. Ei. Tiesit, se tuli tosta mieleen itse asiassa. Indonesiassa yksi äijä oli kävellyt 800 kilsoa takaperin. Siinä oli joku poliittinen syy. Tai siis se oli joku aktivisti, joka otti johonkin kantaa, mä en tiedä mihin, mutta se käveli 800 kilsaa takaperi. Silleen, tiedätkö, että jos mä olisin joku kuningas tai diktaattori tai tälleen, sitten joku sanoisi, että tiedätkö mitä, mä aion kävellä takaperin, mä olisin silleen, siitä vaan, haluatko sä niinku punaisen maton sun taakse vielä? Mutta varmasti se on saanut paljon huomiota sillä. En mä tunne ketään, joka käveli noin paljon takaperi. Mutta tollaiset protestit, tiedätkö, missä ihminen on vaikka syömättä tai kävelee tai tollain, mä mietin vaan, että kuinka hyvin ne toimii. Tai silleen, ylipäätänsä ihmiset ei hirveästi protestoi mun henkilökohtaisessa elämässä. Jengi ei tule seisoo niin kuin mua veteen ja heittää kananmunalta niin. Jotain tällaista. Tarkoitatko sen nykyaikana niin kuin modernissa maailmassa? Tai ylipäätänsä protestillähän yritetään kuitenkin saavuttaa jonkunlainen reaktio sille. Niin kuin mielipahaa tai jotain. Eikö se ole tavoite? Niin, mä en tiedä kuinka paljon ne on niin kuin vaikuttanut loppujen lopuksi, mutta Gandhin yksi tärkeimmistä tai yksi sen tunnetuimmista jutuistahan oli tämä suolamarssi. Mä en tiedä, tiedätkö sitä? Mä oon kuullut, että ne vaan käveli ja sitten niitä ammuttiin alas tyyliä. Eikö se ollut? Tai siis ne niin seisotyyliä. Mä muistan siitä niin kuin historiasta jotain, että ne protestoi niin kuin non-violent way. Joo. Ja sehän oli tosi effective. Mun mielestä mä luin tosta, että Etelä-Intiassa samaan aikaan järjestettiin toinen marssi. Ja sieltä olisi tapahtunut noin, että niitä ammuttiin. Mä en muista, käviksi tollei sillä marssin, missä Gandhi oli kävelemässä Gujaratin osavaltiossa. Se oli suunnilleen 200-300 kensaa pitkä marssi. Siellä oli 80 tyyppiä kävelemässä. Gandhihan teki muutamia noita tommosia. Nyt ei tule ihan mieleen, että auttoiko siihen, kun ne protestoi brittien suolan verotusta koskevaan lakiin. Että vaikuttiko se sitten siihen. Mut. Kävelemällä saa paljon asioita aikaiseksi niin sanotusti. Niin, pitää ottaa selville, koska voi olla, joo, kyllä kävelemällä saa aikaa juttuja. No, mitä tapahtuu, kun sä lähet Suomesta? Nyt, mitä sä sanoit sun porukoille? Kun mä lähdin Sri Lankaan. Joo, että hei, mä aion tehdä tällaisen tempauksen. No, tota... Suomi ja Sri Lanka on kuitenkin vähän erilainen. Erilaiset maat, erilaiset olosuhteet. Et onhan Suomessakin niinku villieläimiä, mutta harvemmin niitä törmää. Et niinku me, sieltä päin, mistä meidän vanhempien juuret tulee, niin siellä on vähän enemmän tota. Joo, tosiaan siellähän on enemmän semmosia eläimiä, jotka voi tappaa sut. Muutamassa minuutissa. Joo, ilmasto-olosuhteet on eri. Siellä on se lämpö suurin ongelma, kun Suomessa sä pelkää, että on liian kuuma. Niin kysyit sä olosuhteessa tai mun vanhe... Ylipäätänsä, niin kuin, että miten tämä prosessi meni? Sä menit silleen, että baba, mä haluan mennä Sri Lankaan kävelemään. Mitä sun isä siihen suhtautui? No, ensinnäkään mä en sanonut baba, koska mun isähän ei opettanut ikinä meille singaleisia. Me ollaan aina puhuttu, minä ja mun kaksi nuorempaa sisko, me ollaan vaan puhuttu suomea isä ja äidin kanssa. Äiti on siis suomalainen. Isä on Sri Lankasta lähtenyt 30 vuotta sitten Saksaa ja sitten tapas äidin ja sitten ne mutti Suomeen. Ja ei me olla ikin puhuttu mitään muuta kuin Suomeen, mikä on harmi. Koska sitten oli ihan uusi kieli. Uusi kieli ja kulttuuri. Ei Sri Lankan kulttuuri ollut mitenkään mun arjessa muuten kuin ruoan muodossa. Isä opetti mun äidin tekee Sri Lankalaista ruokaa, koska suomalainen ei kelvannut. Niin. Se voi olla vähän se, mitä sä sanoo? No, meidän ruoat on niin sieltä niin kuin Etelä-Intia.
South Asia niin sanotusti, että siellä on niin paljon mausteita, että suomalainen ruoka saattaa olla... Maistu ihan mauttomalta. Kyllä mä ymmärrän, With all respect. With all respect, joo. Mä itse dikkaan suomalaisesta ruoasta, mutta anyway, besides the point, mutta sä puhuit sun isälle ja sä olit sanomassa silleen, että hei, mä haluan mennä Sri Lankaan kävelemään. Ja mikä oli sun isän reaktio? En mä sano mitenkään, että mä haluun, mä vaan... Mä joudun. Miten se menikään? Olisiko kuukautta tai pari viikkoa aiemmin ennen kuin mä lähdin, mä sanoin vanhemmille, että niin, että mä aion lähteä Sri Lankaan. Sitten huomasin heti, että isä oli vähän silleen, tai mun vanhemmat oli keittiössä, mä olin itse silloin olohuoneessa. Molemmat oli samaan aikaan jotenkin, että aiot sä kävellä? Siis tämä juttu, mikä tulee jatkuu mun loppuelämän. Aina kun mä kertoo, että mä menen jonnekin, niin tulee kysyä, että aiotko kävellä. Ja mä huomasin heti, että isä oli niin jotenkin vihaisen olone, että mä olin silleen, ei vitsi. Mä voin nyt tunnustaa. Mä sitten olin vaan ihan silleen, koitin olla tyynenä ja vastasin tosi ympäripyöreästi. Mä olin silleen, että ei ole totta oikeasti, että mä en voi edes sanoa suoraan, kun tässä tehdään niin, kuin niin iso ongelma. Että se alkaa sitten saman tien pitää kunnon semmoista saarnaa. Niin, ja siinä on varmaan syykin, että siellä Sri Lankassa hän oli just vuosi sitten about joku terroristi-isku, eikö ollut? Joo, vuosi sitten oli, mutta ei se... Sri Lanka on kuitenkin turvallinen maa. On turvallinen maa. Ulkoministeriön sivuillakin se on mainittu, että ei mitään ongelmaa. Ja tosi helposti ihan joku ulkoministeriö kirjoittaa jotain, että kannattaa pysyä vähän varovaisena. Mutta Sri Lankan kohdalla oli vaan sille, ei mitään ongelmaa. Ihan legit. Joo. Et mä olin Boliviassa ja Perussa ja tommosissa maissa joskus 6 vuotta sitten. Niin niiden kohdalla ulkoministeriö oli kunnon semmoiset varoitukset, mutta mä en huomannut mitä pahan olisi. Tilanne oli kuitenkin rauhoittunut ja sä et huomannut mitään. Ei niissä ole mitään ongelmaa, joo. Tai no, jos ei eti vaikeuksia. Niin, no totta kai, aina löytämällä löytää. joo, kyllä. Niin, ja isä on 30 vuotta sitten kuitenkin asunut siellä. Silloin oli sisällissota. Sisällissota loppui 10 vuotta sitten, tai siis 2009 mun muistaakseni. Niin, se on kuitenkin muuttunut aika paljon se maa. Ja kyllä mä ymmärrän, Sri Lankas muutenkin aika paljon, tai mulla on semmoinen kuva, että lapsia pelotellaan tosi paljon. Tosi paljon pelotellaan pimeydellä, että kun tulee pimeä, sitten tiedät, että kaikki pelottavat olennot on tuolla vapaan. Mä en tiedä, onko se Bangladesissa siis vähän sama. Se on sama, tiedätkö, meitä kohdellaan, jotka ollaan asuttu Euroopassa, kasvattu, synnytty. Meitä kohdellaan jotenkin sellaisena kakkosluokan ihmisenä, että ei ymmärretä, tilannetaju ei ole samalla lailla. Ei varmasti ole ihan samalla tavalla, mutta mut silleen jotenkin, että jos sä meet yksin ulos, niin joku kusettaa sut ja vie sut kaikki rahat ja heittää sut alasti jonnekin. Se on mahdollista, myös Suomessakin. Että jos sä oot nyt väärässä paikassa, pyörit ja teet vääriä asioita, okei, Suomessa ehkä se todennäköisyys on pienempi, mutta meet muihin Euroopan maihin tai jenkkeihin, tiedätkö, ihan kyllä Suomessakin niin kuin ryöstetään mummoja ja tehdään kaikkea. Et se vähän riippuu, että kyllä se pitää olla se tilannetaju. Mutta jotenkin vanhemmat näkee aina lapset lapsena, joten sitten ne haluaa niin kuin suojella se suojeluvaiston siinä. Ja sitten ne ymmärtää, että Bangladesissa ihmiset yrittää paljon enemmän, kun on vaikeeta. Pitää huslata. Joo, huslata. Että ne rosvot ja varkaatkin on tosi paljon, niin kuin, ne huslaa myös enemmän, että ne saattaa oikeasti pienemmästäkin lyö, niin kuin, tappaa jonkun ihmisen. Että se on mahdollista. Ei silleen, että sitä tapahtuu joka päivä, mutta kyllä sitä tapahtuu. Ja sitten siellä on niin paljon ihmisiä, joten you don't matter. Suomessa on vain 5 miljoonaa tai vähän päälle 5 miljoonaa, everyone matters. But there, you don't matter. You ain't special. Löytyy 300 miljoonaa muuta. Joo, samannäköistä tekee varmaan samoja asioita. Mutta siis semmoinen tietynlainen pelottelu, ja enemmänkin se pelottelu on niinku hinnoissa. Mutta myös sekin, että kyllä siellä niinku Bangladesissa pitää olla vähän silleen, kyllä sun pitää vähän miettiä, että okei, jos on vaikka semmoisia
pimeitä takseja, että ei ole niinku taksei, niinku yellow cab tai tällaisia, niin kyllä sun pitää tietää mestoja, että sä oot menossa jonnekin, ja sä tiedät, että okei, tää ei nyt näytä siltä reitiltä, niin onhan se helpompi huijaa sellaista ihmistä tai tehdä pahaa, joten olla paikallinen tai olla paikallisinta on aina. Ja jotenkin ihmiset myös aistii sen, jos joku ei ole paikallinen. Siinä on joku, ehkä miten sä kävelet, mihin asioihin sä kiinnität huomiota, tai tollaisia asioita, niin sen takia ehkä niinku meitä pelotellaan. Joo. Ja se ymmärtää, että vanhemmat kuitenkin näkee aina lapsensa typerinä lapsina, jotka, tiedätkö, vastahan mä synnytin sut. Synnytin ja imetin ja vaihoin vaipat ja kaikkea tommosta. Nyt sulla on omat mielipiteet. Niin, ja ei sitä ehkä osaa ymmärtää, että mäkin olin kuitenkin nyt kävellyt Suomen läpi, että mulla oli jonkin verran kokemusta. Ja mä kuitenkin otin selvää aika hyvin mun reitistä, tai vaihtoehtoisista reiteistä, ja mistä saada ruokaa ja missä yöpyä ja tolleen. En mä silleen suunnitellut, että okei, just niin kuin näissä kohdissa, kun mä huomasin, että okei, että Sri Lankassa on sen verran paljon noita pieniä kioskeja ja guesthouseja, että mä ajattelin jo ennen kuin mä lähdin sinne, että okei, eiköhän se jotenkin ratkee, että vaikuttaa siltä, että ei se tule olemaan niin iso ongelma. Puhutaan sun varustuksesta. Millä varustuksella sä nyt lähit? Koska me puhuttiin myös viime podcastissa, että okei, mitä kaikkea tarvii, jos vetää Suomen läpi? Mitä kaikkea tarvii, jos haluaa kävellä Sri Lankan läpi? Tai mitä varusteita sä otit? Joo, eli no siis Suomen läpi, kun kävelee, niin silloinhan pitää olla ihan kunnon rinkka. Sun pitää olla teltta, tai jos ei ole telttaa, niin riippumatta, missä sä nukut. Viime vuonna esimerkiksi tämä yksi, joka käveli Suomen läpi, sillä oli riippumatta. Ja se olisi säästänyt tosi paljon painoa rinkassa. Mutta Sri Lankan läpi, nyt kun mä oon kävellyt, niin mä voin sanoa, että se on oikeasti Suomeen verrattuna se on niinku hupikävely. Wow. Siis toi oli tosi paljon helpompi. Lomamatka. Toi oli lomamatka verrattuna. Ei se helppo ollut tietenkään. Mutta siihen verrattuna, mitä mä kävin läpi Suomen läpi kävelyllä, niin mulla oli semmoinen pieni, se ei ollut rinkka, semmoinen isohko reppu. Joo. Mä en tiedä, monta litraa se oli. Se oli, no, varusteleka kuitenkin niin sponssas mua, niin antoi semmoisen. Mä en tiedä, onko sun mitään reppuja, mihin mä voisin verrata. Tässä on tämmönen perusreppu. Joo, se oli ehkä tästä. Se oli ehkä tämmönen. Joo. Siis varmaan tilavuudeltaan kaksi kertaa. Joo. Et silleen, joo, siinä oli ihan hyvin taskuja. Mä en kauheasti ottanut vaatteita. Sri Lankassa oli niin lämmin, ei siellä tarvi vaatteita. Eli kaikki vaatteet, mitä mä otin, oli niinku plussaa. Olisiko mulla ollut 2 vai 3 shortsit? Joo. Joku 3 paria paitoja, 3-4. Sitten alushousuja, sukkia mulla oli joku 5. Olisiko aluksi ollut 7 paria jopa? Joku 5-7. Mutta yhdessä vaiheessa mun pussi, missä oli kaikki likapyykit, katosi. Tai siis mä vaan kadotin se jonnekin. Okei, mä luulin, johonkin joku pölli. Likasi. Joku vaatteet. Joku pervo, joka myi ne Japani tai jotain. Niin jossain vaiheessa mä unohdin vaan sen pussin johonkin. Kun mä tulin johonkin majapaikkaan, niin mä niinku otin mun tuolta repusta kaikki kamat. Kun mä kannoin mun tietokoneet kanssa mukana. Niin se sit jäi jonnekin. Pahattelut. Joo. Sä hävitit sun likapyykkiä. Joo. Siinä mä menetin kaikki mun sukat ja alusvaatteet, paitsi ne, mitkä mulla oli päällä. Mutta sen jälkeen mä sain lyhyen oppitunnin, että sukat on tärkeet, kun kävelee. Muuten tulee rakkuloita. Mutta alushousut on niinku, ne on yliarvostettu. Ilman niitä pärjää. Mutta on se ihan mukava kuitenkin olla ne. Niin sit mä ostin yhdessä vaiheessa 3 ehkä. Ja sit mulla oli 1 kengät. Lenkkarit. Yeah. Itse asiassa samat, mitä mulla oli Suomen läpikävelyä siinä loppuvaiheessa.
sitten... Yhdet kengät? Joo. Sä pyörit yhdellä kengät, okei. Joo, ei itse asiassa yhtäkään kertaa satanut. Okei. Sulle, niin sulle ei tarvinnut mitään hyvä. Semmoisia vedenkestäviä... Gore-Tex, tai mitä niitä sanotaan? Joo, Gore-Tex. Gore-Tex, ja niin, mulla oli tietokone, kamera, mulla oli järjestelmäkamera, sit kaikki noi akut ja laturit, niin ne, siis ne vei suurimman osan niinku tosta tilasta. Mm. Et eihän mulla ollut melkein mitään siellä. Sit mulla oli semmonen mun oma vihko, minkä mä oon suunnitellut, semmonen kielteopiskelu. Mä käytin sitä singaleisin opetteluun. En mä nyt kauheasti ehtinyt oppia, mutta jonkin verran mulla oli se mukana. Joo, ei mulla kauheasti ollut tavaraa, koska... Roughly, paljon sä sanoisit kiloina kaikki sun kamat, mitä sä kannoit niinku repussa? Suunnilleen 10. 8-10. Joo. Jos olisi jättänyt kaikki elektroniikan pois... Niin mä sanon oikeesti, että... Tohon jos, mahtuisi. Tähän mahtuisi kaikki, mitä tarvii Sri-Lankan läpi kävelyyn. Alright. Jos jättäisi tietokoneen ja jos jättää kaikki elektroniikan. Joo, elektroniikan. Että sulla on vaan kännykkä, sillä sä otat kuvat ja videot. Mm. Mutta järkkäri ja kaikki tietokoneen ja muut jos jättää, niin tämmöisiä pystyy ihan hyvin. Koska ensinnäkin majoitus ei ollut mikään ongelma sen jälkeen, kun mä olin päässyt Vavuniaan. Eli mä en tiedä, 100, 150, 200 kilsaa siitä kun mä aloitin. No kuitenkin... Voisi pistää Sri Lankan kartan mapin tuohon. Joo. No kuitenkin. Uh-huh. Vavunian jälkeen oli... Oli vähän vaikeampaa tuolta Point Pedrosta. Et siinä oli paljon vähemmän niitä majapaikkoja. Mun piti oikeasti katsoa netistä. Missä on seuraava? Esimerkiksi Mankulam. Mun mielestä mä olin Mankulamissa yötä. Joo, toi tossa. Siitä mun piti kävellä varmaan Vavuniaan asti, kun siinä välillä ei ollut mitään. Mutta joka tapauksessa tossa oli Point Pedros Vavuniaan vaikeampi. Point Pedros Vavuniaan oli vähän vaikeampia tommosia etappeja, koska oli niin paljon vähemmän majapaikkoja. Mutta Vavuniasta eteenpäin mun ei tarvinnut enää yhtään katsoa, missä mä oon yötä. Mm. Koska oli koko ajan, niin kuin 5-10 kilsan välein. Mm. Väittäisin, että joka 5 kilsan välein vähintään oli... Semmoisia hostelleja tai guesthouseja. Vähintään semmoinen rupunen paikka, missä jollain oli jotain huoneita, missä pystyi nukkuu. Ja sitten siellä oli tien vieressä näky, että guesthouse, ja sitten saattoi olla jotain... alkaen 1000 rupia tai jotain tuommoista. 1000 rupia on about euroissa. 5 euroa. 5 euroa 1000 rupia. Joo. Wow. Mutta no siis standardihinta oli 2000 rupia. Joo. Eli 10 euroa. Mm. 1500-2000 oli itse asiassa aika perus. Mm. Ja silloin sä sait niinku hyvän yöpaikan. Ei sillä hyvää saanut, mutta siitä sai yöpaikan. Yeah. Siis ei ne loppujen lopuksi ollut niin huonoja. Mm. Siis tuliks breakfast ja kaikki tällaiset? Niin ei nyt mennä noin pitkälle. Ei nyt ihan noin hyvä. Ei keulita liikaa. Oli sänky. Yeah. Oli vessa. Mm. Ja niin. Siinä oli kaikki mitä tarvii. Katto pään päällä. Nice. Joo, halvimmat. Että aina me meni etsi se halvimman ja joo. Niin mites sä sanoisit budjetti? Niin kuin, että paljon sulla meni rahaa tohon kävelyreissun? Koska sä menit kuitenkin, mä seurasin sua Instagramissa ja tälleen, niin sulla oli joku serkkujen häät tai sukulaisten häät, eikö se ollut? Ja sä teit muitakin asioita Sri Lankassa, et pelkästään kävellyt. Joo, en pelkästään kävellyt. Eka kun mä lensin sinne, niin mä olin... Ekan viikon mun sukulaisten luona. Eli, velvollisuudet pitää eka. Joo, eka hoidettiin velvollisuudet, kun mä en ollut nähnyt niitä melkein 20 vuoteen. Yeah. Tää oli mun toinen kerta, kun mä näin mun sukulaiset. Mun täti asuu mun mummin kanssa. Mun isoisä asuu sen nykyisen vaimon kanssa. Siinä oli vähän semmoista sukudraamaa, mutta ei mennä siihen. Ja sit mun...
toinen täti asui lähellä mun gangatätiä ja mummia. Ja sitten pari serkkuu myös. Itse asiassa olisiko 5-6 serkkuja, jotka asuu niin kuin Sri Lankassa. Mm. Ja mä näin niistä kaikki paitsi yhden. Ja niin, ekan viikon aikana siellä Kolombossa. Mm. Kolombossa oli tädin luona ja näin sukulaisia. Käytiin sitten häissä, se oli joku mun pikkuserkun, ei mulla ei ole mitään haju, kuka tämä henkilö on. Aha, tuo on sama juttu, kun meidän bandit okay. Sitten, että mulla ei mitään haju, kukaan mulla ei ole mitenkin sukulainen. Niin. Okei, okay, cool. Joo, sitten vaan niin kuin jatketaan keskustelua. Joo. Ja sen viikon jälkeen mä otin sitten junan pohjoiseen, eli Kolombosta Jaffnaan. Etäisyyttä ei ole kuin, mitä tuosta onkaan, Kolombo, Jaffna, 300-400 kilometriä. Mm. Mutta siinä kesti joku 9 tuntia. Tosi hidasta. Hidasta tahti. Sä joo, menit junalla. Joo, ja juna on tosi halpa tapa kulkea Sri Lankassa. Mä en muista paljon se maksaa, mutta ei se oikeasti, se ei ollut montaa euroa, se lippu. Jaffnassa mä olin 2-3 päivää. Mä olin siellä, siis toi ihan pohjoinen Jaffna, Jaffnan niemimaa on toi isompi alue, mutta se on myös toi kaupunki. Se on ton Jaffnan alueen. Onko se pääkaupunki? Ei, en mä tiedä. No joo, kuitenkin tuolla Jaffna Peninsula, siellä on toi Jaffnan kaupunki, se näkyy tuolla ylhäpunaisella. Aa, tää. Joo. Niin siellä mä olin 3 yötä mun muistaakseni yhdessä hostellissa. Tutustuin muihin matkailijoihin ja yhden saksalaisen kanssa käytiin sitten Jaffnassa, tai tuolla ympäriinsä, tuolla Jaffnan niemimaalla katsomassa erilaisia nähtävyyksiä, rantoja ja hindutemppeleitä. Joo. Koska pohjoinen, toi pohjois, toi Northern Territory, toi, ja tää nyt onkaan vittu. Pohjois. Maakunta, lääni. Joo, toi, mitä näitä kutsutaan? Joo, toi pohjoismaakunta on niinku enimmäkseen tamilien asuttama. Siellä on joku 97% väestöstä tamileja. Ja mun isä on siis singaleesi. Ja singaleisilla tamileilla oli siis tämä sisällissota. Tamileja on enimmäkseen tuolla pohjoisessa. Ja sitten tuolla niin kuin itärannikolla, Trincomalee, Battikaloa, Kalmunai, tuolla noilla alueilla. Niin sen takia siellä on tosi paljon hindutemppeleitä, koska muualla maailmassa enimmäkseen buddhalaistemppeleet, kun Sri Lankassa väestöstä kuitenkin 70% on buddhalaisia. Mutta pohjoisessa suurin osa tamileista on kuitenkin. Et siinä on tuollainen tietynlainen jakauma. Silleen suurin osa tamileista on hindu ja singaleisista. Suurin osa on sitten buddhalaisia. Mites noi muslimit? Teillä on kuitenkin muslimiväestö siellä. On. Onks ne sit niinku mix of Tamil and vai onks niillä mihin etnisyys? Sri Lankan muslimit on tullut ne on tullut tuolta Arabian niemimaalta, niitä on tullut Indonesian alueelta, koska silloin kun Hollanti hallitsi niinku Indonesian alueita ja Sri Lankaa yhteen aikaa. Mä en muista mistä syystä, mutta kuitenkin Indonesiasta pakeni paljon ihmisiä Sri Lankaan. Ja mun tietääkseni muslimit on just, että niillä on tuolta Kaakkois-Aasiasta ja Arabian niemimaalta niiden niinku geenejä. Joo. Ja ne puhuu kai yleensä tamilia. Mä en ole ihan varma tästä. Puhuu mun mielestä molemmat singaleisiin ja tamili, mutta muistaakseni isä mainitsi, että kuitenkin enimmäkseen ne puhuu tamilia. Okei. Ja aikoinaan ne, jotkut on puhunut vähän semmoista pahasa indonesian kreolia, tai malajin tämmöistä omaa versiota, mikä on kehittynyt Sri Lankalla, mutta sillä ei ole kauheasti enää puhujia Sri Lankassa. Ja itse asiassa kävelyllä mä kävelin tosi monen tämmöisen niin kuin muslimiyhteisön läpi, mikä oli tosi jännä, koska siellä tosi selkeästi näkee, kun se asuinalue muuttuu. Ja siellä on, se heti huomasi, okei, tämä on muslimien asuttama alue, koska
sen näki heti talojen väristä. Ja vihreä. Ne oli maalattu vihreillä ja sitten tietenkin pukeutuminen. Ja oma kokemus, kun käveli koko, koko saaren läpi, oli se, että aika paljon, jotenkin tuntui, että siellä niin kuin, ne yhteiset, niillä on omat lokerot. Että Kändistä, kun mä lähdin kävelemään, niin muutaman kerran näki ihan selkeästi semmoinen iso kaupungin osa, mitkä on niin kuin pelkästään muslimien asuttamia. Ja muslimien talot oli vihreitä. Joo, siis tiedätkö, näki tiedätkö, mistä toi tulee, toi vihreä väri juttu? Että minkä takia se on muslimien semmoinen joo, väri? Symboliväri. Mä en muista nyt. Okei, no siis no meillä on vaan semmosia perimätieteitä tai tälleen, niin kuin profeetan lempiväri oli mustavalkoinen ja vihreä. Ja vihreä, joo. Kun sä oot aavikossa, niin sä oot näin hirveästi kasvillisuutta, niin sit vihreä oli semmoinen niin kuin hyvä. Ja ajateltiin, että paratiisi on myös vihreä. Niin, niin, niin. Sit tulee mieleen hedelmällisyys ja semmoinen, tiedätkö, niin kuin joo. Niin, sit se on niin kuin vihreä, on semmoinen symbolinen väri. Joo. Mutta toi uskonto jotenkin näkyi tosi selkeästi siellä niinku ihan rakennuksista ja ihmisten pukeutumisesta. Mm. Ja toinen esimerkki tulee mieleen tuolla pohjoisessa, kun käveltiin Jaffnassa, missä on suuri osa ihmisistä, siis tamileja, jotka on hinduja. Mutta sitten me oltiin yhdellä alueella, missä oli pelkkiä kristittyjä, tai siellä oli kaikkia kristittyjen symboleja. Se oli, selvitettiin, että se on niinku tamileiden, jotka on niinku kristittyjä, semmoinen alue. Niin, ryhmittymä. Joo. Paljon alueita ja ihmiset niinku jotenkin on oman heimon kanssa. Joo, jotenkin silleen. Et huomattiin, että yhtäkkiä kaikki talot ja rakennukset onkin sitten liittyy kristinuskoon. Niin se oli jännä nähdä niin erilaisia tommosia yhteisöjä, että nähtiin tamiliyhteisö, jotka oli hinduja, sitten oli kristittyjä, sitten oli näitä, aina väli tuli jossain päin maailmaa, tämmöisiä muslimeiden alueita, ja sitten oli oliko siellä muuten näitä rukouskutsuja, kun sä kävelit niin kuin muslimialueiden? Oli, mutta buddhalaisilla oli myös. Niin, niin, niin. Kaikilla oli omat jutut, meiningit meneillään. Joo, siis yhdessä kohtaa mä olin aika lähellä jotain buddhalaisluostaria. Joo. Ja mä olin oikeasti ihan hajomaisilla siihen, kun siellä, mä en tiedä, oliko se kuin levy, mitä soitettiin, mistä tuli semmoista, mä en tiedä, miskä ne kutsuu buddhalaista, ei resitointi, mutta semmoinen rukouksien tai niiden mantrojen, se, mantra, mantrojen ääneen sanomista. Semmoisella niin kuin laulunomaisella tavalla vähän niin kuin resitointia. Onko ja se sinne, että monta ihmistä niin kuin sanoo samaan aikaan? Ei, kun ne tuli jostain isoista kaiuttimista koko lähialueelle. Mä yritin nukkua, kun mä menin tosi aikaisin nukkumaan kävelyllä. Mun piti herätä aikaisin, että ehti välttää keskipäivän auringon. Niin saattoi jopa 9 asti illan. Mä mietin, että eikö tämä ikinä lopu. Tämä on ihan hirveän kuulis. Voi olla, että sä tulit johonkin festivaaliaikaan, tiedätkö? Niin Bangladesissa on kans silleen, mä tunnistan tuon saman jutun, että jos tulet festivaaliaikaan, niin sitten siellä on ei, se oli ihan tosi pieni kylä, tosi autio. Joo. Ja siis toi oli vaan semmoinen juttu, että aina noista buddhalaisluostareista tuli niistä kaiuttimista. Ja se oli se sama, se oli ne samat mantrat, samalla melodialla. Olisi hauska osata ne sanat, niin vois laulaa sen sama juttu. Siis, ja tosi usein, tosi ärsyttävällä äänellä. Mä olin silleen, että tää sattuu mun korviin oikeesti. Että miksi pitää olla vaihtakaa niin melusaa. Joo. Et Suomessa tuommoinen ei olisi edes mahdollista, koska se olisi niinku melusaastetta tai jotain tämmöistä. Et Suomessa on tosi niinku sitä arvostaa nyt vielä enemmän, että täällä on niinku semmoisia rajoituksia liittyen meluun. Mutta ulkomailla ja just jossain Aasiassa niinku varmaan itsekin huomannut, että siellä on tosi paljon niitä ääniä ja melua. Jengi ei kiinnosta siellä niin samalla tavalla. Tiedätkö, se on vaan se, että sä huomaat silleen, että jahas, niin kuin mä sanottiin tässä alussa, että sä oot vaan yksi numero, tiedätkö. Okei, jos sä kuolet, se on surullista, tiedätkö, mutta sun kaltaisia löytyy paljon, tiedätkö, samalla geeniperimällä vielä, hyvin todennäköisesti. Well, it's crazy. Paljon sulla meni, ootko sä laskenut budjettia, paljon sulla meni koko laskin, joo. Joo.
Minkä se oli meni, euroina? Jos ei lasketa mun lentoi mukaan, niin mulla meni Sri Lankassa 50 päivän aikana suunnilleen tonni. 1000 euroa. 1000 euroa. Joo. No lennot sitten oli, mulla oli lennot sinne edestakas 550. Joo. Mut koronan takia mähän en sitten saanut päässyt käyttää sitä paluulentoa. Mun piti ostaa uusi paluulippu 600 eurolla. Mm. Eli siihen niin kun lentolippuihin meni enemmän kuin itse reissuun. Mut mun pitäisi saada takas Turkish Airlinesilta se paluulipuhinta. Mm. Mites toi... Milloin se korona tuli siinä? Olitko niin kuin silloin kävelemässä vielä vai? Itse asiassa joo. tai siis, silloin kun mä lensin Sri Lankaa, niin koronahan oli pelkästään Kiinassa. Kiinassa ja Etelä-Koreassa. Ja ehkä, mä en tiedä, olisi Iranissa siellä silloin mitään keissejä. Ainakin, no kahdessa maassa taisi olla vaan. Sitten väli tuli jotain uutisia sit koronasta, mutta se oli vähän semmoinen, että se ei koskenut Sri Lankaa vielä oikein mitenkään. Jep. Siellä oli ollut yhdessä vaiheessa joku yksi keissi, mutta muuten se oli ihan niinku, ei ollut mitään ongelmaa sen suhteen. Mutta sitten Ellassa. Ella on yksi semmoinen vuoristokaupunki. Okei, okay. Missä kohtaa se on? Tässä kartassa sitä ei näy, mutta se on tuossa Badullan lähellä. Okei. Okay. Mä olin Ellassa ja mulla oli 170 kilsaa mun maaliin tonne Dondraa. Tuossa kartalla Matara on tuossa Dondran lähellä. Niin mä olin viettämässä välipäivää ja yhdet saksalaiset tytöt oli tullut Ella junalla. Ja ne sanoi, että oli jotenkin tosi outoa, kun paikalliset oli silleen tosi varuillaan. Ja huomasi, että ilmapiiri oli ihan täysin muuttunut. Ja mä olin sille, että ei saakeli, että muuttuisi tämä nyt tämä tilanne. Mm. Olisiko se mennyt jotenkin niin, että jotain Sri Lankalaisia, jotka oli ollut Italiassa, oli tullut takaisin ja sitten ne oli levittänyt sitä jonkin verran. Niin ne rajoitukset alkoi Sri Lankassa olla joka päivä kovemmat. Tai ne rajoitukset ei vielä ollut siinä kohtaa, kun mä kävelin vikaa viikkoa. Mutta se paniikki ihmisten joukossa alkoi. Jo se hysteria. Tyypit oli silleen... Korona, sattuu silleen kattoo mua ja korona, mä olin silleen, mitä ne mulle, en mä mikään korona, mä oon ollut Sri Lankassa sitten 5-6 viikkoa, niin, muutenkin. Niin, kun sä oot ulkomaalta, niin silleen, joo, ja muutenkin se olisi voinut olla kuka tahansa, mutta mä kuulin muiltakin, että enimmäkseen ulkomaalaiset sai tota. Totta ja, kai. Ja mulle ne oli sitten tolleen, koska mä en näytä Sri Lankalaiselta. Niin kuin monet suomalaiset ehkä ajattelisi, että no mutta sinähän olet ruskea. Ruskealla on niin kuin 50 eri sävyä. Niin. 50 shade of brown. Niin. Niin, koska kuitenkin mä oon puoliksi suomalainen, niin mun piirteet ei ole Sri Lankalaiset. Sulla on niin kuin miksi. Niin, sen takia tietysti Sri Lankalaiset ehkä... Kun ne katsoo mua, ajattelee, että mä olisin jostain Pohjois-Intia, Pakistan, siltä alueelta. Tai jostain ihan muualta. Ja sit sä saatat olla vähän pidempi kuin normi ihme. Tai silleen, tiedätkö sä... Niin kuin, No joo. Siis ei silleen, että niin kuin, miten sen sanois näin. Bangladesissa mä oon niin kuin jo semi pitkä, mutta sit on muakin pidempi ihmisiä. Joo, kyllä mä siellä oon. Vähän keskivertoa pidempi, kun Suomessa mä oon keskivertoa vähän lyhyempi, 3 senttiä ehkä. Niin silleen joo, ja sitten kun mun se vaatetus, se mulla oli se mun reppu, niin ei kukaan kävele sen näköisenä siellä. Niin kyllä kävelet niinku backpackeri. Niin. Että kyllä ne siitä heti näki, ne katsoi, että okei, että... This one is carrying corona in his back. Corona, joo, kyllä. Niin kuin tommonen ilmapiiri. Ja se alkoi vähän rasittaa sun henkisesti. Se oli tosi rasittavaa se viimeiset 5 päivää. Mä vaan mietin, että... Kävelit sen nopeampaa tahtiin. Kävelin. Oikeasti mä kävelin ihan sika nopeasti. Viiden päivän aikana mä kävelin 170... No joo, vähän yli 170 kilsaa. Ja se oli oikeasti rankkaa. Mä olisin halunnut
rannikolle päästyä, jäädä sinne hengaan rannikolle ja mennä tosi hitaasti. Mä ajattelin alun perin, että mä olisin kävellyt rantaviivaa pitkin. Silleen tosi hitaasti. Mistä kohtaa? Tosta Hambantotasta. Tai vähän Hambantotan jälkeen. Niin, Hambantotas on massiivinen satama. Mutta vähän sen jälkeen niin olisi päässyt rannalle. Ja mä kävin rannallakin. Mut siitä oli sitten mennyt niin kuin rantaa pitkin tuonne. Joo. Mä olisin rantaa pitkin mennyt, mutta nyt mä ajattelin, että mun on vaan pakko päästä nopeinta tietä, eli mun piti mennä sitten tien viertä. Kun mä kävelin koko ajan tuolla valtateiden varrella. Joo. Koska ei siellä mene mitään semmosia vaelluspolkuja siellä noiden viidakon läpi, niin ihan valtateiden vieressä. Ja mä just mietin, että oikeasti, että mä haluan vaan päästä maaliin. Olisi niin perseestä, jos tää jäisi kesken. Ja sitten oli semmoinen... Sanoiko mitään, niin kuin, tuliko poliisit tai mitään niin kuin, siinä ajassa? Mä pelkäsin sitä, koska kuitenkin oli koko ajan uutisissa koronajuttuja. Kuuli, kun käveli ihmisten talojen ohi, niin kun niiden kotona oli telkkarit päällä ja sitten oli ulkona jotain kaiuttimia, niin pelkkää koronajuttuja vaan. Niin oli se nyt saakeli, että kaikki on ihan tästä... Niin paniikista tästä koronasta. Mä näin tai silleen, että kun oli sitä Ramadan niin. Ja sitten niin kuin korona samaan aikaan ja sitten mä pääsin itse asiassa MTVlle hetkeksi puhumaan. Ja. Niin sitten ne oli kysynyt, ja sitten oli myös Yle Puhe ja kaikki tällaista. Ja. Ne oli kaikki kysynyt silleen, että joo, no mites kotimaassa niin kuin, että korona ja Ramadan, miten se vaikuttaa siellä Bangladesissa ja niin edelleen. Sitten Faija näytti mulle ihan sellaisen videon, tiedätkö, missä oli yksi äijä, joka just puhui silleen, niin kuin, tiedätkö, mikrofoniin, että, tiedätkö, mitä korona, että mikä tämä tilanne on ja mitä pitää tehdä. Niin sitten se oli vaan tosi läppä. Se oli vaan silleen, että niin kuin, jos tämän kääntää suomeksi, niin se oli silleen, niin kuin, että koronan aikana mitä pitää tehdä? Pitää olla quarantined. Tiedätkö, se käyttää englannin se kielistä sanaa. Se on silleen, toisin sanoen, pysy vaan himassa. Se käyttää niin kuin tosi hienoa, tiedätkö, quarantine tai karanteenissa, niin käyttää semmoista fancy sanaa, sit se vaan äijä silleen, toisin sanoen toi tarkoittaa, pysy vaan himassa. Niin. Jossain kylässä, tiedätkö, joka viestittää ja kertoo ihmiselle, että mitä pitää tehdä. Niin varmaan sama meininki sielläkin oli, että jengi vaan korona, tiedätkö, niin kuin sanoo. Se oli ihan pelkästään sitä, joo. Oh man. Mutta ei tullut mitään ongelmia, sua ei pysäytetty mitenkään. No siis mä vähän pelkäsin, että mitä käy, kun kuitenkin siellä oli poliisei välillä tien vieressä ja aina välillä tai poliisei semmosia checkpointteja. No pohjoisessa oli paljon enemmän, koska siellä on aiemmin ollut sisällissota ja mä en tiedä, onko siellä sen takia vieläkin enemmän noita checkpointteja, että siellä oli... poliisi. Ja aina kun mä kävelin semmoisten ohi pohjoisessa, niin se oli ihan niinku rentoa, kun ei ollut vielä paha koronatilanne. Mä monesti jäin juttelemaan niiden tyyppien kanssa, niin oli silleen, että hei, mitä sä jää ja mitä sä puuhaat. Mä selitin tästä kävelystä, niin oli silleen, hei, siisti juttu. Niin. Mut nyt mä olin silleen, että vitsi, jos nää näkee mut tämmöisenä aikana, niin mä en tiedä, miten ne reagoi. Että onko ne silleen, hei, Nyt saatat aaltoon, saatat meidät lentokentään, nyt sä meet jonnekin sisälle. Niin sen takia mä taktikoin vähän. Jos mä näin jossain poliisi niin kuin satojen metrien päässä, niin mä vaihoin toiselle puolelle tietä. Yhdessä vaiheessa mä kävelin, kun se oli semmoinen iso valtatie, että siellä oli tilaa kävellä siellä sivussa ja mä näin yhden toisenkin tyypin jossain pienen pätkän kävelemässä. Mutta se ei ole kuitenkaan semmoinen yleinen paikka kävellä, koska miksi kukaan kävelee? Niin mä mietin, että ne ei varmaan ymmärrä, että mitä mä oon tekemässä. Ja kun on toi koronatilanne, mä olisin vaan vaikuttanut ihan hito epäilyttävä. Että ne on silleen, että mikä tää ulkomaalainen kävelee? Onko tää joku korona tartuttaja? Tai mikä tää on? Mä luulen, että pelkästään, että ne ei vaan ymmärrä. Ja että mun kävely saattaisi niinku keskeytyä. Mä en ollut kuitenkaan rikkomassa mitään lakia siinä, mutta mä tajusin, että se vaan näytti tosi, mä vaan näytin varmaan tosi epäilyttävältä. Että miksi joku kävelee siellä valtatiellä? Miksei se mene bussiin tai jonnekin
niinku sisälle. Onko se köyhä? Sillä varaa on, tiedätkö, niinku, en mä tiedä. Niin. Tai se, kun siellä, sä teet turhaa, mitä, tai siis en mä sano, että on turhaa, mitä sä teit, mutta tota, nähdään aika turhan päällisenä. Joo, ne ei ehkä ymmärrä ihan samalla tavalla. Mm. Oli siellä tyyppi, jotka oli ihan innoissa, mutta mä, se oli aina mahdollisuus, että joku ei ehkä todellakaan ymmärrä. Mm. Ja mä en todellakaan luota Suomen ulkopuolella. En mä siis Suomessakaan kauheasti niin kuin halu tahalleen joutua tekemisiin poliisin kanssa. Joo. Et tuolla, jos niillä on mahdollisuus olla korruptoituneita ja hyväksikäyttää tommonen, varsinkin tuommoinen tilanne, korona, tuommoinen maailmanlaajuinen pandemiatilanne, niin tuo on oikeasti tosi hyvä tilanne vaan sakottaa jostain, mistä ei niin kuin pystyisi. Tai jotenkin, niin mä mietin, että oikeasti, että mä en vaan halua olla missään tekemisissä, kun se on niin kuin mulle riski. Niin sen takia mä menin toiselle puolelle ja sit mä en todellakaan kattonut sinne puolelle tietä. Mä vaan katoin niinku alas ja mä olin niinku siellä toisella puolella. Aa, pitää sitoa kengän nauhaa. Ei, mä vaan kävelin tosi nopeasti. Nopeasti. Ja kuitenkin onneksi pääsin maaliin asti. Kyllä mä vähän pelkäsin, että ne rajoitukset tulee voimaan. Semmoiset ulkonaliikkumisrajoitukset ja niin pelkäsin, että ulkona liikkumisrajoitukset ja muut tulee voimaan, että mä en ehdi kävellä loppuun asti. Että mä onneksi ehdin kävellä loppuun asti, koska siitä sitten yksi tai kaksi päivää myöhemmin oli semmoinen rajoitus, että ei saanut enää 6 jälkeen kävellä. Ja sitten olisiko ollut 4 päivää myöhemmin, niin koko maa oli suljettu. Et ei saanut 4 enää päivää myöhemmin? Joo, 4 päivää myöhemmin, mutta mä olin silloin lentänyt Suomeen. Koska heti kun mä olin kävellyt maaliin, sitten kun mä olin päässyt maaliin, mä otin taksin lentokentälle Kolombon kautta. Mä kävin hakemaan mun matkalaukun sukulaisten luota. Ja sitten seuraavana päivänä mulla oli lento. Mut niin, 4 päivää kävelyn jälkeen koko maa oli ihan... Sulla kävi suvittu. Hyvä jägää. Pienestä niinku oli kiinni, että sä pystyis vetää tota... Joo, tosi hilkulla oli. Mulla oli semmonen tunne, fikat 2-3 päivät, mä oon jossain apokalyptisessä elokuvassa. Maailmanloppu elokuvassa, että koko maapallo on tuhoutumassa, että mun pitää ehtiä jonnekin tiedätkö, Himalajan huipulle, koska siellä on se viimeinen turva joku avaruusalus. Mikä se oli 2012 jonnekin. Se leffa, eikö se ollut? Joku semmoinen, joo. niin mulla oli vähän samanlainen fiilis. Mä ymmärrän täysin. Tai siis niin kuin Suomessa ei ollut tietenkään ihan samanlainen, me ei oltu, suuri osa meistä ei kävele, tiedätkö, noin pitkiä matkoja, mutta ihan samalla tavalla jotenkin kaikki muuttui tosi oudoksi, tiedätkö? Jos sä vahingossakin yskit tai jotain, tiedätkö, sun piti olla vaan silleen, ei mulla ole korona, tiedätkö, sanoa ääneen silleen tai silleen. Okei, oliko se tommoista? No siis kaikki katsoi tosi pahalla. Yskit sä? Joo, välillä. Ja sitten kyllä mä niin kuin katsoin itse. Katoit sä heti, että katsoiko kaikki? Oli silleen, ei mulla mitään. Mä katsoin itsekin, jos joku toinen yski, niin mäkin katsoin silleen. Muakin katsottiin. Vähän pahasti silleen. Joo, se on silleen sun vuoro. Niin, että mä sain pahat katsot, niin mä katsoin sua pahasti. Nothing personal. Siis mähän en joutunut sitten kauheasti kokea tuota, kun mä vaan ne 5 päivää kävelin niin nopeasti. Niin, että 5 päivää tietenkin, joo, silloin... Kyllä mä jonkin verran tyypit katto pahasti, mutta mä en niinku yskinyt silloin, mä vaan kävelin nopeasti, kyllä kaikki katsoivat, miksi toi kävelee, mutta mä en kauheasti ehtinyt kokea sen lankas tuota. Ihan hyvä vaan, että mitä vähemmän ongelmia, niin sitä parempi se on. Sä teit, kun sä kävit viimeksi, kävelit niinku Suomessa, niin sä teit tosi paljon Facebook-liveä, niin mä näin, että sä teit Instagram-liveä myös. Tuossa kävelymatkassa joitain, niin mä katoin. Joo. Miten se nettiyhteys, käytit sä niin kuin paikallista niin kuin mobiilidataa? Siellä ei ole sellaista rajaton määrää niin kuin Suomessa. Vaan... Joo, tota me mietin aluksi, mutta loppujen lopuksi se meni tosi helposti. Okay. Kolumbun lentokentällä siellä on semmoinen tiski, mistä saa hankittua paikallisen SIM-kortin. Ja sitten mä latasin siihen joku 60 gigaa, 50 gigaa heti aluksi. Ja se oli joku parikymmentä euroa. Ja se riitti melkein loppuun asti.
Mutta se, mitä mä en tiennyt, oli, että siitä osa oli daytime data. Ja osa oli niin kuin nighttime data. Mulla olisi riittänyt loppuun asti, mutta sitten... Eli se datan niin kuin määrä oli... Mä olin yhdessä vaiheessa, että mä katsoin, että hei, enhän mä ole käyttänyt kuin 30. Eli oliko se silleen, että jos sä käytät päiväsin sitä dataa, niin menee enemmän vai kummin päin? Ei, kun mulla oli tietty määrä, minkä mä pystyin käyttämään päiväaikaa ja minkä yöaikaa. Ja yhdessä vaiheessa mulla ei enää toiminut päiväaikaa. Mä olin silleen, että mikä tässä on nyt ongelma. Mm. Että mä voin vaan öisin käyttää. Mä luulin, että siinä oli joku ongelma. Mm. Sitten mä öisin vaan pistin sitten Instaa noita storeja Facebookiin. Öisin on vähän vaikea, jos ei ole valaisua, että jos sä kävelet ulkona. Tai no niin, toi oli se kysymys. Eikö silloin, kun mä pääsin nukkuun, tai niin, sitten niin, aamulla se oli 9 asti toimi. Mm. Että siinä oli tietyt kellonajat. Toinen kysymys, mitä mä unohdin kysyä, tai tälleen, että mikä oli se sun niinku... kelloaika, milloin sä niin kuin lähit liikkuu, tai mikä se aikaväli, milloin sä niin kuin liikuit? Sä et varmaan liikkunut öisin. Öisin on kuitenkin... Useimmiten 6:00 eli 18-10. Ei 18, vaan 6:00 aamulla. 10:00. Joo. Toi oli aika semmoinen perus. Mutta se vaihteli. Toi olisi 20 km kävelyä. 20 km. Joo, että ne 5 km tunnissa. Mm. Et monestihan mä kävelin 25 tai 30, että sitten se oli 6:00, 11:00, 6:00, 12:00 tai 5:30-10:30, 11:30. Mä halusin päästä perille 10-11 aikaa, koska sen jälkeen alkoi olla tosi kuuma. Joo. Mutta kyllä mulla oli päiviä, kun mä kävelin enemmän, että mulla oli 2 yli 40 km päivää, 43 ja sitten 49. Et silloinhan mä kävelin 6:00 4-5 asti päivällä. Et mä pidin sitten ruokataukon ja tolle. Et mä halusin muutaman kerran vähän katsoa, että no pystyis mä kävelemään joku 50 km näissäkin oloissa. Et kyllä mä sit pystyin, mutta on se paljon epämiellyttävämpää kävellä, jos on tosi kuuma ja hiostava. Mitä sä teit sit, jos sä kävelit niinku sitä reittiä 6:00? Mitä loppuajassa teit? Niin kun sulla on suuri osa vielä päivää jäljellä. Joo. Eli niissä paikoissa, missä ei ollut oikein mitään, mä vaan menin siihen mun halpaan guesthouseen mun 7-10 euron huoneeseen. Mä menin eka suihkuun, mä söin, ja sitten mä otin 2-3 tunnin päikkärit. Se oli aika klassikko, että yleensä kun mä pääsin tonne majapaikkaan, niin 1-12 aikaa mä aloitin nukkua päikkärit, ja sitten mä heräsin 2-3 aikaa. Ja sitten mä yleensä editoin vlogivideon tosta kävelystä. Mä tein samalla niitä vlogivideoita, kun mä halusin saada nopeasti. Mä en halunnut, että siinä käy silleen, että kävelyn jälkeen mulla on sitten hirveä määrä matskua. Se on jotenkin... Tulee semmoinen fiilis, että hitto, kun mulla on... Löytyykö niitä YouTubesta? Löytyy, joo. Okei. Okay. Ja me voidaan pistää sitten linkki tuohon alas. Mistä on? No niin. Mä oon kyllä vaihtamassa varmaan mun kanavan nimen, niin mä en tiedä. Okei. Okay. Mutta me pistetään linkki sitten tuonne alas, että YouTubesta sitten löytyy. Löytää sitten jakson tuolta alhaalta se linkki. Okei, okay. Monta vlogia sä teit? 28. Mun tarkoitus oli, että aina yksi per päivä. Mm. Ja mun alkuperäinen idea oli, että mä tuon siinä kävellessä enemmän semmoisia juttuja, niin kuin itsensä kehittämisjuttuja, Sri Lankan historiaa, kaikki tämmöistä. Mutta loppujen lopuksi mä olin niin väsynyt, että se oli vain enimmäkseen sitä, että mä joka tunnin tai kahden tunnin välein kerroin, että mitä mä olin nähnyt edellisen tunnin tai kahden aikana. Kun mä välillä muistin jotain sanoa, kun Suomen läpi kävellessä mulla tuli tosi paljon semmoisia diippejä ajatuksia. Ja mä jaoin aina mun Instagram-storissa sitten ne ajatukset. Niin mä ajattelin, että mä sit keskityn johonkin aiheeseen ja puhun siitä sit tarkemmin. Mutta se oli jotenkin tosi vaikeeta. En mä onnistunut jotenkin keskityä siihen kävelemiseen. Se olisi helpompaa, jos siinä olisi joku, joka hoitaa sen kuvaamisen. Se, että mä hoidan kaiken itse. Että mä kuvaan ja mä editoin, sit mun pitää suunnitella mun reitti ja kaikki, niin jotenkin se on niin vaikeet, että noi mun vlogivideot, ei ne, okei, se on
ihan mielenkiintoista varmaan nähdä, millaista se oli sitten ihan kävellä. Mm. Mitä mä olin kokenut sen ekan kahden tunnin aikana. Ja, tarkoitus... Trust me, it's worth it. Tiedätkö se, mitä sä dokumentoit, vaikka siinä hetkessä se tuntuu niin kuin maailman ärsyttävimmältä asialta ja sun ei tee mieli yhtään painaa ja sulle ei yhtään fiilistä. Tiedätkö? Tai silleen, tiedätkö, kun se on tietynlaista esittämistä, se vie energiaa. Mutta jälkeenpäin, nyt kun sä katsot, sä silleen hyvä, että sä teit, vaikka sä et julkaisis sitä, että sulla on se materiaalit ja sulla on se kokemus siinä, niin se on itselleen merkityksellistä, sanoisit. On se. Siis mä oon tyytyväinen, että mä tein sen. Mutta mua niin harmittaa, että ei oo tai ei ollut jotain, joka olisi kuvannut, koska mulla tuli niin siistejä juttuja mieleen sen kävellessä. Mutta sitten, että sä jaksat koko ajan auttaa sitten GoProlta tai järkkäriä sieltä repusta. Niin sitten mä yleensä mä päätin silleen, että mä joka tunnin välein kuvaan, että mitä mä olin kokenut edellisen tunnin aikana. Tai mitä mulla tuli mieleen. Ja sitten yhdessä vaiheessa mä päätin, okei, mä teen joka kahden tunnin välein. Ja sitten kun mä oon päässyt hostellille. Ja sitten siinä on niinku sen päivän vlogi. Niin mä oon tyytyväinen, että mä sain 28 kappaletta tehtyä niitä. Ei se laatu mitenkään erityisen hyvää, mutta se on niinku, siitä on hyvä lähteä rakentamaan jatkossa. Ideana oli, että tulevaisuudessa, jos olisi varaa tai resursseja että olisi semmoinen tiimi, olisi niinku joku, joka kuvaa ja Sanos muuta. Niin, koska mä tiedän, että olisi niin siisti matkustaa eri maiden läpi. Ja että siitä saisi semmoista tosi korkealaatuista matskua. Että siinä joku kuvaa 4K tai tosi korkealaatuista matskua, kun mä kävelen. Drone pätkii siihen väliin siitä luonnosta. Kun on production. Sitten kun mä pystyn puhumaan niin montaa kieltä. Niin kuin nyt kun mä aion mennä syksyn Viron läpi kävelee. Niin kuin Viroskin mä osaan puhua Viroa, niin se olisi niin siistiä, että sitten kun mä vaikka tutustun johonkin paikallisiin, niin pystyy paikallisella kielellä kommunikoimaan, niin jos siinä olisi ihan kunnon production tiimi, niin siitä tulisi tosi hyvä matka, kun mä väitän, että joku päivä mä oon National Geographicilla, tai siis tää mun konsepti, että ei välttämättä kävele, omin lihasvoimin, kävellen, soutaen, polkupyörällä, ihan mikä tahansa, kuitenkin omin lihasvoimin eri maiden läpi, että sit siinä tulee sitä omaa tarinaa, mutta myös paikallisten, sen maan historiaa, kulttuuria, patentoi toi kieltä. Nopeasti, joku siellä ei alkaa tekemään. Tässä vaaditaan se, että osaa monia kieliä, ymmärtää historiaa. Niin kuin historia on mun suuri intohimo. Mulla oli aikanaan yksi blogi, missä mä kävin läpi kaikkien maailman maiden historian. Niin kuin silleen, mistä se niin kuin maa on syntynyt, koska aika monien maiden historia on se, että ne on eronnut jostain maasta ja sitten Mä kävin kaikki eri maiden historian läpi, niin se on aina kiinnostunut mua. Ihan lapsesta lähtien tuommoinen historia ja eri maiden kulttuurit. Ja sitten, että kulkee niin kuin omin lihasvoimin, niin tämä koko konsepti ei ole kauhean monta, jotka pystyy tähän. Sen takia mä haluan tehdä, kun tämä on niin kuin mun tapa tehdä tätä. Ja mä en ole kauheasti nähnyt tämän tyyppisiä juttuja. Ja veikka aika moni muukaan ei ole. Niin sen takia mä oon vaan silleen, että vitsi, mä haluan saada jonkun kunnon kameratiimin. Koska jos mä teen kaiken itse, se on niin rankkaa oikeasti. Mä halusin vaan keskittyä siihen, että mä kävelen ja mä puhun eri kieliä ja mä nautin siitä matkasta. Kuulostaa kunnon tällaisen niinku kristilliseltä, että se kävelymatkalla, jääpäs voisi tulla hyvä semmoinen kristinuskon saarna. Kristinusko? Miksi mä kristinusko? En mä tiedä, tuli vaan mieleen, niin. Kielellä puhuja, tietsä. Kävelee eri paikoissa, tietsä. Mä en tiedä, ollaanko me puhuttu uskonnollista aiemmin, mutta siis muthan kastettiin luterilaiseen kirkkoon, mutta mähän 2013 erosin. Ja mä itse määrittelen oman uskontoni, että mun uskonto on kristianismi, se on mun oma, tiedätkö, vähän sieltä ja täältä eri uskonnoista. Ja mun perheen sukuhistoria, mun perheen uskon
uskonnollinen tausta tai uskonnon tausta. Joo, joo, joo. Mun perheen tausta? Uskonnollinen tausta on aika mielenkiintoinen itse asiassa. Mun Sri Lankassa mun isoisä on katolilainen, sit mun mummi on buddhalainen. Ja kristityihän on Sri Lankassa vaan 7%. Joo, mutta ne on aika vaikutusvaltaisia, eikö se ole kuitenkin? Mä en niin paljon tiedä politiikkaa Sri Lankan politiikassa. Jos mä en ole väärässä, mutta anyway, besides the point. Niin, niin. Ja sitten, mitä mä olin sanoa? Iso isä ja iso äiti tulee eri uskonnoista. Joo, ja mä kysyinkin näistä jonkin verran ihmisiä, ketä mä tapasin. Mä kysyin, että onko se, kuinka yleistä on ja että millaiset yhdistelmät on yleisiä. Ja se oli mielenkiintoista. Ja millaisia vastauksia sä sait? No, Candyssä yksi kaverikin, että mä tapasin, niin se sanoi, että no joo, että mä sain semmoisen kuvan, että ihmiset enimmäkseen menee oman niin kuin uskonnon sisältä, mutta buddhalaiset ja kristityt, se on aika yleinen. Buddhalaiset ja hindut on kaikki paitsi muslimit, koska muslimeiden pitää mennä vaan muiden muslimeiden, pitää kääntyä. Et muilla ei ole muslimeilla muslimeilla pitää olla, että joko että henkilö uskoo monoteismiin, eli uskoo, että on yksi ainoa Jumala. Eli toisen sanoen, jos on kristitty tai juutalainen, niin pystyy mennä naimisiin tai et usko yhteen Jumalaan. Niin, mutta se on niinku, mut moni riippuu varmaan maasta, missä on. Joo, mutta sitten käytännössä jengi menee vaan, niin kuin muslimit menee keskenään naimisiin. Se on tosi yleistä. Kristittyjen kanssa joo menee, juutalaisten kanssa riippuu mestoista. Niin. Mut se on yleisempää, mutta sitten esimerkiksi mennä hindun kanssa tai joku, joka uskoo monijumalaa, tiedätkö, niin se on vähän sellainen, mitä ei hirveästi tapahtu. Varmasti tapahtuu, ei silleen, että ei tapahdu, mutta se on vähän semmoinen kysymysmerkki. Okay. Bangladesissa on 90% niin kuin muslimeita, 90-95%. Sitten on jotain hinduja ja kristittyjä, niin kyllähän siellä niin kuin ne menee naimisiin, mutta siitä tulee iso fiasko. Niin, pitää taistella sitten. Joo, sanois muuta. Mutta joo, me oltiin puhumassa noista uskonnoista. Miten, niin kuin, että se on tosi yleistä, että, niin kuin, tai siis yleensä ihmiset menee keskenään oman uskon. Tuohon liittyen tosi mielenkiintoista, että mun isä ja toinen täti kävi nuorena kirkossa, katolisessa kirkossa. Ja sitten mun eno, eikö siis setä ja toinen täti on sitten buddhalaisia tavallaan virallisesti. Että kaksi lapsista käy isän kanssa kirkossa, kaksi lapsista äidin kanssa buddhalaisluostarissa. Se oli jotenkin mielenkiintoista. Niin tuommoista, mä en tiedä, onko se Sri Lankassa yleistä. Mutta ainakaan en mä kauheasti törmännyt tuohon. Voi olla siellä. Siis mä en niin paljon tiedä edes Sri Lankasta siitä jokapäiväisestä elämästä. Mä kyllä tiedän historiasta, mä oon lukenut noita juttuja, mutta en mä niinku tiedä tuosta kulttuurista. Sen takia oli mielenkiintoista olla tuolla ja kysy tyypeet kaikenlaisia kysymyksiä, kun en mä oikeasti. Suomen matkas, tiedätkö, sä kävit Suomeen läpi ja kerroit, sulla oli Facebook-ryhmä, jossa sä niin kuin interaktioit ihmisten kanssa ja verkostoidut. Joo. Ja se oli semmoinen asia, mikä jäi sulle mieleen tai mikä antoi sulle tosi paljon niin kuin Suomen läpi reissussa. Miten sä sanoisit, niin kuin, teit samanlaista jotain niin kuin tässä reissussa, että tutustuisit sä paikallisiin? Tai mä näin jonkun videon, missä sä niin kuin näytit jotain paikallisia tyyppejä, ja sit siinä oli joku mies ja sen poika, ja sitten oli ihan kikseissä, kun sä tulit siihen WhatsApp. Joo, siis kyllä mä tapasin siellä ihmisiä, mutta en ihan samalla kuin Suomen läpikävelyllä. Ja mä en tiedä, muistatko sä sen, tai tämä, mihin sä viittasit, saattoi olla se yksi äijä, joka pysähtyi autolla tien viereen, ja kysyi, että mihin mä menen, ja mä sanoin, että niin, että mä oon kävelemässä. No mä sanoin alussa, että mä kävelen Dambullaa. Mutta sitten mä kerroin sen jälkeen, oikeasti mä oon kävelemässä niinku koko maan läpi pohjoisesta etelään. Ja se innostui ja se oli silleen, hei, just tänä aamulla mä mietin, että olisi siisti mun poikani kanssa kävellä niinku täältä Colomboa tai täältä jonnekin kauemmas. Ja nyt me niinku tavattiin. Mä olin silleen, että wow. Ja se oli just toi äijä. Joo, ja mä olin sen luona, tai sillä oli kaksi kämppää. Mä olin sen niinku, siinä kakkoskämpässä.
yötä. Ja sitten seuraavan aamun mä lähdin sen ja sen, mä en tiedä, se oli niinku sen assistentti. Se oli puutarhuri, se oli vahtimestari, se hoiti kaikki hommia sen siellä vapaa-ajan kämpällä. Sen pojan piti lähteä mukaan, mutta se ei lopulta jaksanut. Se taisi pelätä, että se jää ehkä jälkeen tai jotain. Kun sen isä, tämä äijä, tämä Asella, niin se sanoi mulle, että se haluaisi kävellä enemmän sen pojan kanssa, koska sen poika on vähän ylipainoinen. Että se haluaa, niin kuin, että se olisi vähän enemmän fyysisesti aktiivinen. Niin mä en tiedä. Ehkä se ei sitten niin paljon tykkää urheilla tai sitä vähän hävetti, että se olisi sitten ollut niin väsynyt koko ajan. Mä olisin itse vaan halunnut sanoa silleen, että hei, et mennään sitten sun tahtiin, ei tässä mitään ongelmaa. Mutta... Niin, mä ajattelinkin silleen, että jos sä kävelet jonkunkaan, niin että sä varmaan silleen, että you slow, you know niin, what? Niin, että sä vedät vaan siinä omaa tahtiin. Niin. Mä mietinkin silleen, että miksi sä pelkäis sitä. Mutta me käveltiin sitten kolmisteen. Ja eka tunnin jälkeen meidän seuraan liittyy itse asiassa yksi koira, joka käveli sitten ihan loppuun asti. Ja se oli kyllä rohkea koira, kun koirat menee muiden koirien reviirien ohi. Tiedätkö, kaikki muut koirat on silleen, mitä sä teet täällä ja käy kimppuun. Se joutui niin moneen tappeluun. Mutta se aina halusi seurata meitä. Se oli silleen, hei, näillä on joku siisti seikkailu, mä haluan liittyä. Se oli ainoa koira. Kuinka pitkään se seurasi sua sitten? Tai meitä. Tai teitä. No vikat 15 kilsaa. Ei se ole mikään pieni reitti. Yli 3 tuntia. Mä en tiedä, missä se asuu. Mutta se päätti, että se kävelee meidän kanssa. Ja sitten kun me päästiin sinne Dambulla-nimiseen kaupunkiin, niin me ajateltiin, että se Asellon kaveri, kenelle me mentiin siellä, että se voi hengata sen pihalla ja annetaan jotain ruokaa. Mutta sitten kun me päästiin sinne, me oltiin niin väsyneet, me vaan mentiin ovesta sisään ja se oli varmaan siinä kohtaa lähtenyt. Se oli silleen, aah, no meni tonne kotiin. Sä lähdet koira vaan seurasi, että okei, näiltä saa varmaan ruokaa. Sitten se on näille ruokaa. Tietysti mä lähdin. Ei, se käveli ihan loppuun asti. Niin, sitten oli harmi, että me ei huomattu lopuksi, että mihin se meni, kun me oltaisiin haluttu niin, sitten totta kai antaa. Mutta kyllä me annettiin siinä yhdessä vaiheessa jotain syötävää ja vettä. Nice. Joo. Mutta se oli hauska kävellä noinen. Tapailitsä muitakin ihmisiä vai oliko tämä niinku semmoinen erikoinen? Joo, kyllä mä kävellessä tapasin koko ajan. Et varsinkin tuolla ihan pohjoisessa, missä on niinku tamilei. Tamilit on yleisesti paljon tummempi ihosia. Siis on tamilei, on singaleisia, jotka on niinku ihan kaiken värisiä, niinku meidän värisiä tai ihan mutta yleisesti tamilit on paljon tummempia. Niin siellä mä erotuin tosi paljon enemmän. Ja tosi paljon ihmiset tuli siellä just kadulla vaan juttelee. Et mä olin ekan viikon aikana, mä olin niin puhki, kun mun piti koko ajan olla silleen, hei moi. Mun piti koko ajan moikata ja sit tyypit tuli kanssa juttelemaan, se oli ihan hauskaa. Ja sit kun oli niin paljon uutta nähtävää, niin halusi vaan nähdä ehkä Siis oli niin paljon nähtävää ja oli niin paljon ihmisiä, että mun aivot oli jotenkin ylikuormittunut. Ja sit sä kävelet kokonaisten kylien läpi, sä näet kaikki mahdolliset kaupat, kaikenlaiset. Siellä on kauppoja, kouluja. Yksityiskohtia ja semmosia. Niin pieni yksityiskohtia ja sitten kaikki ne sadat ihmiset siinä matkan varrella, ketä sä oot moikannut. Niin se oli jotenkin ihan puhki. Mä olin jotenkin, että mutta sosiaalinen interaction tai tommoinen niinku kanssakäynti, niin sehän on oikeasti tosi niinku raskasta. On, ja varsinkin kun oli tolleen tuntemattomassa vieras ympäristössä. Joo, mä muistan, että mä menin yhteen tapahtumaan, se alkoi joskus 10 aamulla ja loppui johonkin jossain 5-6 aikaa. Niin mä olin ihan niinku väsynyt, vaikka mä olin vaan istunut ja puhunut ihmisten kanssa ja tapannut uusia ihmisiä, mutta sitten jossain vaiheessa vaan crashaatti, että sä oot vaan sitä, että ei jaksa tehdä mitään. Eihän niin kuin olisi tehnyt jonkun rankan salitreenin tai tällaisen. Ja ehkä siinä oli myös se, että kun kaikki katto. Se on jotenkin... Se tuijotus. Että kaikki tuijotus. Siellä, että molemmilla puolilla tietä, kaikki niinku silleen... Niinku, sä erotut niin monella eri tavalla joukosta. Ei Suomessa katota. Ei tyypit tuo silleen Suomessa katottiin. Mä muistan, mun faija sanoi
silloin kun se tuli Suomeen, tiedätkö, se sanoi, että jengi katsoi meitä ihan niin kuin me oltiin eläintarhasta jotain apina tullut, tiedätkö, niin kuin. No joo, ehkä, mutta niin kuin nykyään. Niin puhutaan niin kuin 80-luvulta, tai vähän ennen 80-lukua, tiedätkö, että jotkut saattoi tulla, että se koskee sun hiuksia, silleen, mikä tämä juttu on, tiedätkö. Mutta nykyään se kulttuuri on enemmän semmoista, että olla ujompia silleen, että vähän ehkä, jos katsotaan vähän silleen niin kuin salaa. Low key, tiedätkö, ketä ei huomaa. Joo. Mutta sielläpä ei. Joo, siellä se on ihan niinku, katsotaan ihan tälleen. Joo, ja se on tosi raskasta, varsinkin jos tulee niinku skandinaavisista maista, koska me jotenkin arvostetaan semmoista yksilön vapautta niin ja autonomisuutta. Niin, niin sille hei, wow, että älä katso noin intensiivisesti. Hei, ei, come niin, on, et sä voi katso noin. You're breaking my vibe here, tietä. Eikö siis, se ei haittaa mua, jos tyyppi he, niinku moikkaa. Mm. Heiluttaa kättä tai jotenkin moikkaa. Mutta jos tyyppi vaan kattoo, niin se jotenkin häiritsi mua. Mä huomasin. Kyllähän se on jotenkin niin kuin grillaamista. Joo. Eikö se ole silmillä grillaamista? Joo. Kun siellä on jotenkin tyyppi, jotka on vaan silleen ihan tyly, että ne ei symyli. Ne vaan kattoo tosi silleen tylysti. Mä olin silleen, hei, come on, mitä katsotte? Niin, siis mä muistan, että mä olin niinku jonottamassa mun sisarusten kanssa. Mä oltiin niinku semmoisessa silmälääkäristä, että niinku, et käytiin tsekkaamassa silmät ja sieltä saa aina halvemmat, tietysti silmälasit tuolla niin kuin muualta ja kuin Suomesta, niin Bangladesissa aina kun me menin, niin mä ostin jotkut viidet parit, tietysti. Joo. Niin me istuttiin siinä ja sitten mä juttelin mun pikkusiskon kanssa niin kuin suomeksi. Niin. Sitten pikkusisko oli silleen, joo, näetkö tämä, joka mun vieressä, niin tämä vaan mulkkaa huoleen. Mä silleen, no joo, sä puhut suomea, no mitä sä odotat? Tietysti? Totta kai se on outoa, tietysti. Ehkä se osaskin suomea, se on vaan katsoa, että mitä no, näin. No, I doubt that, mutta niin. Mutta mä ymmärrän täysin, mistä katseesta sä puhut. Ja se voi olla tosi mä en tiedä, mikä on sun mekanismi tuohon, puolustusmekanismi. Leikit sä et huomaa tai katsoit takas. Ei, mä katsoin, mä heilutin. Mä olin silleen, moi. Mä olin silleen, vittu. Silleen, että ei, mä en katso muualle. Mä niinku moikkaan ja niinku, vittu. Mun mielestä se on jotenkin outoa vaan, että tuijottaa. Eikä niinku reagoi mitenkään, että sä vaan tuijotat. Mm. Varsinkin tuolla Sri Lankassa, en mä tiedä, miten mä täällä reagoisin, mutta tuolla se oli jotenkin, kun tyypit kuitenkin moikkastaa jotain, niin se, että joku vaan katto, se jotenkin tuntui jopa pahan suovalta. Mä ymmärrän sen katseen, on saanut sitä katsetta. Joo, niin. se on yleensä silleen mäkin teen, että jos mä lähden niin kuin moikkaa tai silleen, että hei, onko kaikki hyvin, tiedätkö, mitä kuuluu? Tiedätkö, jos kysyy silleen, mitä kuuluu, kaikki hyvin, tiedätkö, se on ehkä hyvä tapa. Niin kuin. Mut kyllä monet sitten sen jälkeen moikkas. Mm. Jos ei moikannut, mä olin silleen, että okei, se on, mä tavallaan musta olisi tuntunut odot, jos mä olisin vaan tuijottanut niitä takas. Mm. Ja ne olisi tuijottanut mua ja siinä olisi ollut vaan semmoinen niin kuin tyhjä. Joo. Musta tuntuu, tuuli tulee ehkä, joku roska lähtee. Joo, musta tuntuu, että ne olisi saanut tunteet, ne olisi saanut nujerrehtua, mutta jotenkin, en mä tiedä, tosi... Se on tosi intense, tosi, sä et tiedä, mitä siinä tapahtuu. Tiedä, musta tuntuu, että ne jotkut tyypit, ne yrittää silleen, että niillä ei ollut hyviä ajatuksia mielessä, ne oli silleen, että niillä oli paha ajatus. Nilkka menee rikki joo, tai niin jotain. Mulla oli tärkeää, että mä näytän, tiedätkö, että mä pelkään niitä, mä olin silleen, että mä moikkuin, että sä katot mua tolleen, mutta ihan sama, mä katon sua silmiin takaisin, mä moikkaan. Mm. Niin kuin, mut enimmäkseen tyypit oli ystävällisiä. Mä en voinut antaa niiden pahoja tyyppejä sille katsoa pahalla katseen. Mä olin silleen, mä pilata sun vaite tai sun ylipäätänsä, mitä tapahtuu siinä. Oh man, sellainen reissu. Oliko mitään semmoinen paha kohta tai kohti, mitä jää mieleen erityisesti, no varsinkin toi koronassa, että sanoit, se oli iso, paha kohta. Se on iso niin kuin semmoinen asia, mikä... Alku oli vaikea tietenkin, kun ei ollut kävellyt melkein puoleen vuoteen. Okei, et sä ole ylläpitänyt tuota sun kävelytahtia. No, en mä nyt kauheasti, eihän tuolla niin kuin noin paljon, mutta just se eka viikko, kun tajus, että okei, nyt mä oon taas kävelemässä yhden kokonaisen maan läpi. Yeah. Mitä hittoa mä niinku teen? Mm. Sinne, se eka viikko meni siinä, että mä mietin, mitä hittoa mä oikein sitten taas teen. Kyllä se vaatii jonkin verran semmoista henkistä niinku sietokykyä ja semmoista... Se on jotenkin, siinä on kuitenkin aika paljon epävarmuustekijöitä niinku noin pitkällä matkalla. Että siinä pitää niinku olla jonkinlaista... Sinnikkyyttä myös. Joo. Että silleen, nyt mä oon kävelemässä tämän kokonaisen tuntemattoman maan läpi. Mm.
mä en tiedä, mitä tässä tulee kaikkea tapahtuu. Kysymysmerkkejä, kaaroja. Että tuleeko niitä niinku käärmeet, jotka tappaa mut niin kuin isä ajatteli, tai niitä, jotka näkee mulla kännykän ja tappaa mut sen takia, kun mulla on uusi kännykkä, niin kuin isä pelkäsi. Kaikki näin, tiedätkö? En mä oikeasti pelännyt niitä. Mutta ihan se, että ei vaan tiennyt, että minkälaista se tulee olemaan se reissu. Kohtelu tai ylipäätänsä se kokemus, joo, niin sanotusti. Joo. Ja et oli niin paljon uusia juttuja miten verrattuna toi Suomeen, kun miten Suomessa mä tunsin kuitenkin kieleen ja kulttuuria. Niin, kieleen ja kulttuuria, exactly. Miten toi niin kuin sinnikkyys, tuossa puhut, tiedätkö, että kun sä aloitat uuden projektin ja sä näet, että okei, tässä on nyt tuhansia kilsoja tai tässä on satoja kilsoja. Joo. Sun kohdalla siinä oli kilsoja, mutta sitten monen ihmisen kohdalla, tiedätkö, niin kuin näkee sillä, ei vitsi, tämä on kyllä iso progisti, että tässä on monta tuntia tai whatever. Mistä sä löydät tai miten sä luulet, että mistä sä löydät sen? Tai sulla tulee kuitenkin se hetki, milloin sä kalkuloit, okei, 500 kilsaa, okei. Tota. Niin. Kyllä se himassa istuminen, nukkuminen, katsoa Netflixi on paljon kivempaa. Mistä sä saat sitä sinnikkyyttä? No siis joo, Netflixin katsominen on hito jees, mä katson välillä tosi paljon. Mutta sitten kun, no viime vuonna kun mä kävelin Suomen läpi, niin se oli niin uskomaton kokemus. Ne, niin kuin sanotaan, highs are high, lows are niin kuin low, niin jotenkin se menee tolle, että ne huiput on tosi korkeit ja sitten ne niin kuin pohjat on tosi syviä. Ja se kokemus tai se ajatus siitä, että mä oon kävellyt koko maan läpi, nähnyt niin paljon sitä maata, että kuinka paljon se maa voi tarjoa. Kuinka paljon se muuttuu, millaisia kaupunkeja ja kyliä ja ihmisiä, miten se vaihtelee ja koko tuo juttu. Musta tuntuu, että se koko kokemus, mitä mä koen silmiä ja mun kehon kautta, että se jotenkin sit tulee osa mua. Että sitä ei voi viedä multa. Että monen tulee semmoinen tyhjä olo oman työn tai jonkun kanssa. Niin musta tuntuu, että nyt kun mä oon kävellyt molempien vanhempien kotimaat, että mä ymmärrän enemmän niin kuin molempia kotimaat. Mä ymmärrän enemmän, kuka mä oon, mistä mun molemmat vanhemmat tulee. Ja jotenkin mä saan tossa semmoista. Mitä se maa tekee ylipäätänsä? Ai mikä? Kun sä kävelet sen läpi, sä oot silleen, että okei, tässä maassa tehdään näitä asioita. Joo, koska mä näen niin paljon ihmisiä ja mä näen niin paljon, että mitä ihmiset tekee, niin sulla on kattavampi kuva, mikä Suomi tai Sri Lanka. Kyllä, on, kyllä. That's crazy. Joo, ja mä saan jotain semmoista, mitä multa ei voi viedä pois. Exactly. Koska monesti ketään ei voi varastaa tuota sun kokemusta. Ei, et sä voi viedä sitä. Miten sä viet sen multa? Mut jos mä kuvittelen, että mä tekisin jotain työtä, joka ei tunnu semmoiset, että se antaa mulle merkitystä, niin ei ihme, että tyypit niinku masentuu. Koska ne ei saa siitä mitään. Tossa, niin kun mä oon saanut juttuja, mitä multa ei voi ikin viedä. Ja mulla riittää loppuelämä niin prosessoitavaa noissa molemmissa. Mä vieläkin voin miettiä juttuja, mitä mä en ole vielä ehtinyt ehkä miettiä Suomen läpikävelyyn, Sri Lankan läpikävelyyn. Mä saan koko ajan uutta perspektiiviä siihen, kun mä kävelen niin kun muita maita. Tai ihan vaan kun aikaa kuluu. Et esimerkiksi nytkin, kun mä oon Sri Lankan läpikävelyyn, mä tajusin kunnolla vasta, kuinka älytön projekti se oli kävellä Suomen läpi. Kun mä näin niin kuin tämän kontrastin, tämän, kuinka tavallaan paljon helpompaa vaikka ruoka- ja majoittimisjutut Sri Lankassa, että mun pystyi olemaan niin paljon kevyempi rinkka. Ja kaikki se epävarmuus, mitä Suomessa oli majoitusten suhteen ja kaiken muun niin kuin ruokien suhteen, kun seuraava kauppa saattoi olla yli 100 kilsan päässä ja tolleen. Niin paljon vähemmän ihmistä, niin kuin Suomi on silleen kuitenkin etelässä, kaikki on niin kuin koko ryhmittymä on aika silleen uusi maa ja sitten vähän se siinä muutama hassu kaupunki siellä täällä. Mutta muutenhan tämä on aika tyhjä maa. On, verrattuna niin kuin Sri Lankaa, että kaikkialla asuu jengiä, tiedätkö? Niin. On tosi vähäsen sellaista, niin kuin, että on peltoja, mutta ne on sitten peltoja. Tiedätkö, siellä kasvatetaan jotain. Niin. Ja sitä koko niin kuin mesta on käytetty hyödyksi, niin sanotusti. Joo. Tehotuotanto kyllä, parhaimmillaan. Joo. Vitsi. Tiedätkö mitä? Mä mietin, että jos
Mä haluaisin tehdä ihan sama juttu, tietysti kävellä niin kuin Bangladeshin läpi, jos haluat messiä. Mä lähden mukaan. Mä ryhdyn sun kameramieheksi, tietysti. Siis mä oon kattonut reitin itse asiassa. Mä mietin, tietysti, kun mä, sen jälkeen kun mä kävelin Sri Lankan läpi, vai oliko se jo ennen sitä? Mulla on siis monta drive-kansioita, okay. Jossa mulla on monta kansioa, ja niiden monien kansioiden sisällä on monta tiedostoa, missä on niin kuin eri maita, ja... Niin kuin yksi mun tämmönen harrastus nyt viime aikoina on ollut semmoinen, että mä oon vaan googlaillut eri maita ja mä oon kattonut, että onko niissä jotain kävelyreittejä. Jos ei oo, niin mä katsoin, että mitkä olisi siistejä paikkoja, missä mä haluan käydä. Mm. Ja sitten mä katsoin, että okei, mä haluaisin lähteä jostain niin kuin pohjoisimmasta ja mennä eteläisimpään ja mennä siisteimpiä paikkoja läpi. Ja sitten tulee liikaa mutkaa, niin mä ajattelin, että okei, mä kävelen tän ja sitten ehkä jälkeenpäin noissa. Mm. Niin mä... Siis tein jo Bangladeshiinkin. Mä olin silleen, hei, että mähän voin muttakin jossain vaiheessa. Ihmeessä. Mä oikeasti halunnut, että mä en tiedä milloin mulla on sellainen tilanne taloudellisesti tai tälleen. Tai silleen, niin kuin, että pitää katsoa kuinka monen päivän reissu se on ensinnäkin. Mm. Ja sit me voidaan tietenkin aina heittää ne isommat laukut ja nää, tiedätkö, mun sukulaisten luo. Kyllä, tai silleen, eihän me tarvita kuin tämmöistä. No tietenkin, no jos kuvauskamaa, niin ehkä vähän. Kuvauskamaa. Mutta siis Bangladesh, se mun reitti, minkä mä laskin meille jo valmiiksi. Sä oot tehnyt meidän pläänit valmiiksi ennen mua. Siis mulla on reitti, mä katsoin sen drive-tiedossa. Voisi mä tässä saman katsoa. Mutta siis Bangladesh, muistaakseni mä katsoin, että se meidän reitti olisi suunnilleen 1000 kilsaa. 1000 kilsaa? Joo, mä laskin, että 5-6 viikkoa. No siinä on vaihtoehtoja, että mistä aloittaa, mihin lopettaa, mutta suunnilleen 5-6 viikkoa. Ja mullahan on niinku muitakin suunnitelmia muidenkin kavereiden varalle. Et esimerkiksi James, musta barbari, niin mä oon miettinyt, että Swahili-rannikko. Mä en tiedä, onko sulle tuttu tämmönen kuin historiallinen Swahili-rannikko. Swahili-kieli on levinnyt siellä Swahili-rannikolla, joka on nykyisen Etelä-Somalia, Kenia, Tansania, Mosambik, joo, siellä. Ja sitten se pohjoisessa niin kuin Oman ja sitten Madagaskarin pohjoisosa, Komorit, Seychellit, niin ne on ollut tavallaan osa sitä. Niin mä ehdotin Jamesille, että mentäisiin Kenian, Tansanian, ehkä Pohjois-Mosambikin niin kuin läpi. Tai ainakin Tansania, kun Jamesin äiti on kuitenkin Tansaniassa. Niin. Että mulla on sen varoja tommonen ja... Sitten mulla on muitakin kavereita, mä oon miettinyt, että okei, Sebastian on, okei, se puoliksi puolalainen, okei, sitten on tää, sitten on Mark, jolla on niinku siellä ja täällä, okei, me voitaisiin mennä Jordania kävelemään. Mutta tiedätkö, toi on niinku, siis mä oikeesti, tiedätkö, mä haluaisin tehdä ton. Mä haluaisin tehdä ton, koska tossa on niinku paljon merkitystä ja niinku just sä sanoit, että sä näet sun kansan periaatteessa, sä ymmärrät, että ketä sä oot osaa. Tiedätkö, sä oot osa srilankalaisia. Siinä on meidän reitti, tai meidän reittiä. Sundarbans Mangrove Forest, joo, toihan on tosi tunnettu. Chittagong Hills Tracks, mä oon käynyt Chittagongissa. Niin katsotaan, täältä on tää mappi. Ja sitten... Rangamati on tosi tunnettu paikka. Ja mulla on aina se sama prosessi. Mä etin... St. Martin's Island, mä oon käynyt siellä. Okay. Se on tosi siisti mesta. Se on se on itse asiassa se, ku... se on niinku joku jossain täällä. Joo. Joo. Borishal, joo, se on lähellä joo. Mosque City, Bagerhat, joo. Mm. Cox's Bazar. Joo, mitä paikuttaa? Siis tää kuulostaa tosi kovalta. Eikö se ole aika hyvä reitti? Koska tosi kova. Se mitä mä yritin tehdä, että se ei mene liian näin, ettei se ole tiedätkö, liian pitkä, koska kuitenkin pitää vähän miettiä paljon siihen menee aikaa. Miten sä keläsit niinku aloittaa tuolta? Joo, right? Joo. Ja sit sä keläsit mennä tuolta? No sit on jotenkin, mä en tiedä, tässä oli nää tavallaan kohdat, missä mä haluaisin käydä. Mä en ihan tiedä, missä noi on, mutta mä tiedän noi niinku kaupungit ja tällä. Mä keräsin niinku listan siisteimmistä paikoista. Mä etin parhaat paikat Google-avulla. Etin blogipostaukset
otin listan paikoista. Sitten mä katsoin, että missä kohtaa karttaa ne on. Mm. Niin kyllä siinä jäi tonne Intian läheiselle rajalle joku paikka. Mutta sitten mä mietin, okei, siellä voi käydä myöhemmin. Mutta semmoinen hyvä kävelyreitti olisi tälleen. Että ei tietenkään ihan kaikkein suoriin, mutta silleen, että vähän voi tulla puolta semmoista. Puolta voisi mennä tähän niin kuin about jotenkin tuota kautta. Mutta tiedätkö, mikä myös niin kuin Bangladesissa on se, että et jotkut mestot on vain ihan erilaisia. Sille esimerkiksi tämä, mikä on täällä, niin siellä on tosi paljon teepuskia ja sitten joku toinen mesta on ihan erilainen. Tai silleen niinku slightly different, että se on semmoisia mountain areas ja sitten on niinku beach areas. Tai silleen, niinku, se on niin monipuolinen, vaikka on niin pieni maa, at the same time. Mutta definitely worth of seeing. Ja just niin kuin sä sanoit, että kaikki, siis silleen, niin kuin, että kun sä meet, niin kuin sä sanoit sitä, että sä kiinnität huomiota johonkin kioskiin, tiedätkö, mikä niin kuin paikallinen. Ja se ei me katsota R-kioskiin silleen, wow, R-kioski, tiedätkö. No niin, normaaleja. Jep, mutta siellä sä katsot silleen, että wow, miten tuo on tehty, miten tämä pyörittää, ne pitää tossa noita, tiedätkö, katsot tätä rekkaa, saat vaan silleen, että sitä on ihmeellisen näköinen rekka, tiedätkö. Joo. Niin kuin se itsessään se koko experience. Mulla on aina ollut tollainen niinku haave, että mä oikeesti mistä päin sun perhettä on Bangladesista? Mun perhe on Shariatpur, se on se on Madaripur, Shariatpur, niinku täällä. Sun isän ja äidin suku. Joo, molemmat, isän ja äidin suku tulee niinku tästä kaupungista. Joo, onks niillä juuri jossain eri puolilla vai? No sit niinku onhan meillä niinku silleen, kun sukulaiset menee naimisiin ja niin edelleen, että mun siskon mies on siskomiehen perhe. Ne kaikki asuu kuitenkin Dakassa nykyään. Feni esimerkiksi täällä asuu mun siskomiehen perhe. Ja sitten sen siskomiehen äiti on niinku Kumillasta ja sitten faija on Fenistä. Ja sitten mulla on niinku frendejä, mä tiedän. Chittagong on tosi tunnettu. Siellä on toi on vähän niinku semmoinen satamakaupunki. Ja tosi paljon niin kuin industries laivan kautta just viedään tavaroita. Onko paljon alueita tuolla, joita sä et ollenkaan tunne? Joo, paljon. Tai siis niin kuin, mä tiedän niin kuin nimeltä, tiedätkö? Niin kuin, mä tiedän nämä nimeltä. Rajahi, täällä meillä on sukulaisia kanssa. Mun nuoremman sedän niin kuin in-laws tulee tuolla. Joo. Ja tuolla on tosi hyvät niin kuin mango-mestat. Et se on niin kuin known for mangoes. Okay. Eri mestat niin kuin are known for different stuff. Toi on hyvä mango-mesta, joka on käynyt täällä. Rangpur. No, täällä ei ole käyty. Mutta sitten mun sisko on käynyt vielä enemmän, kun se mies on kuitenkin kasvanut siellä. Niin se on näyttänyt niin kuin hyviä mestoja. Mutta siis it's crazy, man. Tiedätkö, niin kuin toi on niin pieni maa, mutta niin paljon nähtävää. Joo. Tiedätkö, mä oon nähnyt kuvia, mä oon kattonut, että näyttää ihan tosi siistiltä. Joo, että siellä on niin kuin meininki. Ja sä huomaat, että miksi tuolla asuu noin paljon ihmisiä, koska se on niin hedelmällinen toi. Joo, eikö toi maailman yksi hedelmällisimpiä alue, toi Bangladesin toi mikä se delta, mikä se on, suistoalue. Joo. Että siellä on niin kuin 3 kertaa voi saada sadon vuodessa. Joo. Tai jotain tämmöistä. Sen takia se on niin paljon, se on maailman tihein asuttu maa. Joo. Tai asutumpi maa, jos se ei. Joo, ei mikään 300 miljoonaa tuommoiselle pienelle plantille, se on ihan niin kuin älyttöntä. Kyllä. No, mikä on sitten kuitenkin sulle seuraava reissu? Tai silleen, mikä on niin kuin mahdollisin... Niin, sä puhuit tuosta Eestin reissusta. Joo, eli mun eka suunnitelmahan, tai eka tavoite oli, että mä käyn... Eka tavoite oli, että mä kävelen molemmat vanhempien kotimaat. Mun... Äiti Suomesta ja isä Sri Lankasta. Eli Suomi ja Sri Lanka. Mm. Ja nyt kun mä oon kävellyt molemmat, niin seuraavaksi mä ajattelin, että mä haluan kävellä maat, joissa mä oon asunut. Mm. Eli Viro, Englanti. No niissä mä oon asunut kunnolla, mutta sitten... On mä Saksaskin. Niin, mä olin just sanomassa Saksassa. Mä en tiedä, olis mä asunut ihan, kun 2 kesänä me vietettiin melkein koko kesäloma. Mm. Niin, no, vanhemmat kävi kesätöissä siellä ja me oltiin aika paljon siellä, niin ei sitä ehkä voi kuitenkaan ihan asumiseksi laskea. Ja sit Kiinassa mä olin 2017 koko kesän. No, sekin oli vaan 3 kuukautta. Oh my god, Kiinan läpi käveleminen. No, en tiedä, ehkä pyörällä. Tiedätkö, niin, pyörällä. Omi lihasvoimia, niin, se on se juttu. Mutta Viro ja Englanti on kuitenkin mun listalla. Ja nyt kun tämä korona, niin
korona-aika, niin ei välttämättä pääse hetkeen minnekään kauemmas. Mm. Tai vaikka pääsis niin kuin loppuvuonna, en mä ehkä halua mennä kauhean kauas. Mm. Ei tiedä milloin tulee toiset, kolmannet aallot tuolla maailmalla. Niin sen takia mä päätin, että mä menen Viroon. Mm. Syyskuun lopussa, lokakuun alussa jossain siinä kohtaa. Mulla... Se on aika pieni keissi, eikö se ole verrattuna? Niin kuin... Joo. Virossa on kaksi ihan Viron valtion semmoista lanseeraamaa reittiä, mitkä okay. menee koko maan halki. Noin. Pohjoisesta etelään, idästä länteen. Se pohjoinen etelä on lyhyempi, niin mä ajattelin, että mä aloitan siitä, kun siellä reitillä tulee kaksi tosi kaunista paikkaa, mitä mä oon kattonut, semmoisia luonnonpuisto, Lahemaa ja Soomaa, kansallispuisto. Tulee siinä muitakin, mutta ne on niinku tosi suosittuja. Ja mä oon kattonut, että tosi upean näköistä aluetta ja varsinkin ruska-aikaa, koska mä haluan, että on parhaat ruskan värit. Ja Virossa paras ruska on lokakuun kahden ekan viikon aikana. Niin mulla on kaksi tai kolme kaveria lähes nyt mun kanssa kävelee. Nice. Ainakin alustavasti. Saa nähdä montaan sitten mukana. Monen päivän reissu tää on sulle? Kaksi viikkoa. Joo. Kun se on joku 370 kilsaa. 370 kilsaa. Joo, suunnilleen kaksi viikkoa, mutta mä en tiedä, että meikö mä sitten sen jälkeen vielä pariin paikkaa Virossa. Mutta en mä sitten kävelisi, sitten mä menisin ehkä bussilta jollain. Niin, katsoa vaan ne nähtävyydet. Joo, että Tartossa mä oon asunut, niin mä ajattelin, että siellä voisin käydä ja ehkä sitten jossain muuallakin, riippuu vähän. Mutta ainakin kahden viikon kävely, niin se on seuraava. Englannissa mä en tiedä missä vaiheessa, mutta sitten kun miettii muita tämmöisiä... Onko se niinku Iso-Britannia kuitenkin, se tarkoittaa, että jos vedät niinku Englannin läpi? No kun mulla on moni eri. Et yksi on semmoinen coast to coast, mikä on aika lyhyt. Mm. Se on niinku sieltä Englannin keskiosasta suunnilleen coast to coast. Et se ei joku, se on ehkä 10 päivän juttu. Mm. Mutta kyllä mua kiinnostaisi sieltä etelästä sinne Skotlannin pohjoisosaa. Mm. Että mä ihan etelästä aloitan Stonehengein kohdalle, siis Stonehengeista sieltä jotain reittiä sinne ihan pohjoisosaan. Mm. Se olisi siisti. Mutta saa nähdä. Mä ehkä aloitan tosta, koska toi on joku 10 päivän juttu. Et sit kun enemmän aikaa joskus myöhemmin, niin voi sitten sen joku toisenkin tehdä. Ja tää olisi ihan semmonen vaellusreitti luonnon keskellä. Wow. Ja sitten hieno. Mulla on suunnitelmissa Euroopan halki soutu. Mm. Ja no voi olla, että lähden pyöräilemään saman reitin, minkä mä kävelin viime vuonna Suomen läpi. Mm. Niin kuin tänä kesän. Vähän riippuu, miten tämä koko tilanne niin kuin koronan kanssa edistyy. Mm. Mutta koko mun loppuelämän ajalle mä oon miettinyt, että mä haluan joka vuosi tehdä vähintään yhden jonkun seikkailun tälleen omin lihasvoimin. Mm. Ja semmoinen yksi ultimate semmoinen unelma olisi, että mulla kulkisi semmoinen reitti, yhtäjaksoinen reitti niin kuin koko maailman ympäri. Ehkä niin kuin ympäri ja sit kans jostain tuolta Nordkapista Etelä-Afrikkaan asti. Mm. Että mulla on niin kuin, mulla ei ole niin väliä, että kunhan se on omin lihasvoimin kävellen, soutaen, pyöräillen, olisi vaan niin siisti, että olisi semmoinen reitti, että mä oon kulkenut kaikkien eri mantereiden halki. Että mä oon nähnyt jokaisen millin tietyllä reitillä. Ja mä oon niin kokonaiset näiden niin mantereiden läpi kulkenut. Niin nyt mä ajattelin, että joka vuosi jotain tämmöisiä reissuja. Että mä en nauttisi ehkä siitä, että mä lähtisin nytte ja kävelisin 10 vuotta maailman ympäri. Koska näitä hitohullui, jotka kävelee tai pyöräilee. No se ei ole paha se pyöräily. Jotkut pyöräilee vuodesta. Siihen tarvii myös budjettiinkin vähän eri tavalla. Joo, siihen tarvii. Mutta jos miettii, että se on kunnossa, niin mä en nauttisi oikeasti siitä, että mä nyt lähtisin kävelin 10-12 vuotta, niin kuin, mitä siinä joka kestää. Päivä. Siis kestää sen verran suunnilleen kävellä maailman ympäri, kun mä oon googlannut tyyppejä, jotka on tehnyt sen. Onko niitä paljon? Ei niitä ole paljon, mutta tälläkin hetkellä niitä on muutamia, jotka on just tällä hetkellä
tällä hetkellä, kun me puhutaan, niin ne kävelee niin jossain, ne on jossain tuolla kävelemässä, että ne on aloittanut yli 10 vuotta sitten. Oikeesti. Joo. Yksi tunnetuimpi on, oliko se nimi Tim Kunst? Joo, sen veli kuoli sillä reissulla Afganistanin kohdalla ja se löysi sen vaimonsa tuolta Australiasta. Ihan hullu, se meni kohan siinä 10. Mikä sen nimi on, mitä se kirjoitetaan? T-I-M, Tim Kunst. Kunst. Joo. Joku Kunst. Okei, mä en tiedä, se etunimi oli ehkä väärin. Laita vaan Kunst ja joku maailman läpi kävely. Kunst. World Traveler. Joo. Traveler. Mutta se äijä on nykyään joku. Jee. Yeah. No, ihan sama. Joo, se on aika vanha mies. Se käveli 70-luvulla mun mielestä. 70-80-luvulla. Okei. Okay. Joo. Ja sitten on äijiä, jotka on käveli... Kauan meni siihen? 10... Mun mielestä joku 10-12 vuotta. 12 vuotta. Joo. Ei ku... Mä en nyt muista, että menikö sillä 5, koska nyt on muutamia tyyppiä, jotka on aloittanut 10 tai 12 vuotta sitten. Tai... Mm. Noita on niin monta, että mä en ihan muista tarkalleen. Kunstäjällä, sillä taisi mennä se 5 vuotta, että se vaan käveli. Mm. Että se meni Euroopasta jostain niin kuin tuonne Intian rannikolle asti. Sitten siellä joo. Intian rannikolta otti Australiaa jonkun kyydin ja Australian halki ja sitten sen jälkeen Jenkkien halki. Niin. Et joku... Se skippasi vähän niin kuin Afrika. Joo, että et ei siinä niin kuin tullut ihan kaikkiin. Mutta silti onhan toi niin kuin ihan no, joo. Siinä on niin yli puolet, helposti 80% tai 70% maailmassa. Joo. Et mä ajattelin, että olisi siistiä, että tulee yli se 40 000 kilometriä, mikä on suunnilleen maapallon ympärysmitta. Mutta nyt kun miettii, tota, niin että joku saattaa sillä ajatella, että no miksi ihmeessä tehdä, tiedätkö, jotain tällaista, mutta niin. Miksi ihmeessä niin elää, jos sä et edes niin. Me asutaan maapallossa, sä et edes niin, ole niin. Se on vähän niin kuin silleen, että sä asut tässä kämpässä, mutta sä et ole käynyt makkarissa. Niin. Sä vaan asut, niin. Tiedätkö, keittiössä. Täällä on ihan hyvä alue, täällä on jääkaappi, miksi turhaan mennä tonne, vaan nukkuu tässä lattiallakin, tiedätkö. Niin elämä on näkemisensä arvoinen, tiedätkö. Joo, ja mulle se... Yksi elämän merkityksistä on, että näkee mahdollisimman paljon maailmaa. Mm. Koska mitä enemmän mä toteutan näitä, niin sitä enemmän mä saan juttuja, mitä ei multa voi viedä. Ja mitkä antaa mulle merkitystä ja semmoisia ihan huikeita kokemuksia, mitkä myös kasvattaa samalla, kun mä toteutan niitä. Et miksi kukaan tekee ylipäätään yhtään mitään, mitä ne tekeekään tällä hetkellä. Aika usein se on sen takia, koska on pakko. Koska on pakko saada rahaa. Mutta nämä on tämmöisiä juttuja, että... Et, no mä teen, koska mä haluun. Ja koska mä voin. Koska kauhean moni ei pysty tekemään. Kauhean monelle ei ole, niin kuin sanotaan, vaikka dietis ongelma. Ne ei pysty syödä ihan mitä tahansa. Tiedätkö? Monilla on tietysti fyysisiä ongelmia. Joo. Ne ei pysty niin kuin, välttämättä tehdä samanlaisia rasituksia. Niin. Et monelle ihmiselle voi olla monia rajoitteita. Tää, kun eka pitää rajata se 95%, jolle ei vaan varaa. Jotka ei tiedätkö, asu jossain... Hyvinvointivaltioissa. Niin sitten pitää rajata eka nämä tyypit. Ja sitten on et, myös niin. Geneettisiä ongelmia kanssa. Et. No enemmän sanoisin asenne kuin geneettisiä. Mutta joo, on joitakin juttuja geneettisiä, jos sulle ei ole vaikka jalkoita. Mutta ylipäätänsä toi vaatii. Nämä sun reissut ja nämä sun harrastukset, niin se vaatii aika paljon rahaa. Se vaatii aika paljon sitä, että... Että ei pelkästään, että sä suoritat tämän koko matkan, mutta sä niin kun oot vuosia miettinyt sitä, pistänyt rahaa sivuun, tiedätkö, et ole niin kun välttämättä käyttänyt rahaa, ostanut aina sitä uusinta pleikkaria tai whatever, tiedätkö, niin kun sä et ole käyttänyt rahaa turhaan, vaan sä oot miettinyt aina silleen, että hei, mä menen vuoden lopussa, mä kävelen, tiedätkö, Eestin läpi tai sitten menen Brittejä läpi tai niin edelleen. Niin sehän vaatii itsekuria. Mistä sä veikkaat, että mistä sä saat voimaa siihen itsekuriin tai... Kerätä raha vai... No, kerätä raha ja sitten myös toi, niinku, suorittaa toi matka, tietysti, että siinä on kaksi asiaa. Joo, no siis tähän mennessään toi rahakeräminen on ollutkin se vaikein. Et mä oon yrittäjä, mulla on omia projekteja tällä hetkellä, jotka
ei vielä tuota, mutta mulla on tämä mun kieltenoppimismateriaaliprojekti, josta pitäisi alkaa tulla tulevaisuudessa enemmän. Mutta mä oon tehnyt just sit satunnaisia hommia niin kuin Sri Lankaa varten. Mm. Mä teen esimerkiksi ajon pakuja. Tein ruokalähetyksiä ja kuskasin vähän kaikenlaista tavaraa. Mm. Kadonneita matkalaukkuja, ruokaa ja jonkin verran tai telkkariasennuksia ja muita. Mm. Et mä tein noita. Ja niin. Sit mä oon kans elänyt tosi silleen säästeliästi. Mm. Et kaikki rahat, mitä mä oon saanut, niin mä käytän tämmöisiin projekteihin, koska mä tiedän, tulevina vuosina jossain vaiheessa joku näistä mun projekteista alkaa tuottaa tarpeeksi rahaa, että mä voin sit keskittyä kunnolla näiden toteuttamiseen, ettei tarvii niin paljon stressaa koko ajan sitä, että mistä mä saan nyt rahaa. Et mä toivon, että jossain vaiheessa mä oon siinä pisteessä, että mä voin tienata ihan sillä, että mä vaan teen näitä projekteja. Sen takia mä haluaisin just saada jollekin reissulle kuvaustiimin, jotkut tyypit, keiden kanssa me tehdään yhdessä joku dokkari. Mm. Jos joku näkee tämän, joka on vaikka joku elokuva-alan opiskelija, haluaa lähteä kuvaan meidän tuosta jonkun, niin hitto, tulkaa mukaan, mä tarvin jonkun, joka tulisi tuonne vaikka Viroon, tekisi siitä tosi siistiä. Hyvää kokemusta aineskin, tietysti, jos ei... Niin, ja jos siitä saa jotain opintopisteitä jotenkin, jos sen saa jotenkin lopputyöksi jonnekin hyväksyttyä, ja silleen, että tulevaisuudessa tehdään yhdessä lisää juttuja ja jaetaan voitot, niin miksei? Yeah, of course. Joo, mutta nyt mä en ole vielä siinä pisteessä, niin mun pitää vaan itse saada mun omat projektit tuottaa rahaa, että mä voin sitten itse maksaa tyypeille, jotka vois tulla kuvaamaan ja tehdä tästä jonkinlainen konsepti ja myydä ehkä jollekin, en mä tiedä kenelle, jollekin. HBO, Netflix. Netflix on mun, Netflix ja National Geographic, ne on mun listalla, ei muita. Mm. Että jos näette Netflix tai National Geographic, ottakaa yhteyttä. Joo. Mä ajattelin, suoraan tähtää huipulle. Et mulla on listalla vaan just noin isot. Netflix ja National Geographic. Mä kyllä laitoin jollekin noille suomalaisille, kun mä hain sponsoreita tuolle Sri Lankan läpikävelylle. Mm. Mä kyllä laitoin jollekin semmoisen viestin, että hei, et tästä mun ideasta, että tästä tulisi ihan niinku tämmöinen ohjelmasarja. Mm. Mutta se on ihan hullu projekti. Joo. Siis toi on ihan hullu projekti, niin kuin yhden vlogin tekeminen. No tietenkin, mitä enemmän sä teet, niin sitä nopeammin sä näet silleen, että okei, tälleen tää menee, mutta niin itsessään toi kävelyky on ihan sairas, niin kuin raskas juttu, ja sit jos sä vielä editoit siinä samalla, niin good luck. Good weight. Ja ei se ole mahdotonta. Ei sekään ole mahdotonta, että se joka päivä tiedät, että sä venyttelet, mutta kuinka moni venyttelee, tiedät sä joka päivä. Joo, en ainakaan minä. niin, sepä, tai siis joo. Niin. Yeah. Mutta siis toi Bangladeshin juttu, katsotaan sitten, että milloin voidaan lähteä ylipäätään, tiedät sä, koska mä oon oikeasti kiinnostunut lähteä ja sä oot mut kuvaajana, tiedät sä, voi niinku kuvaa tai... Se on helpompaa, kun on kaksi ihmistä, että okei, niinpä. Kuvassa tee sä vlogi tänään, mä teen huomenna, tiedät sä, tai niin. Silleen, että niin kuin, jos on vuorotellen. Niin. Kahdestaan se on kyllä helpompi, joo. Miten sä sanoit, niin kuin, no road is too long if you have good company. Mä voisin niin. Sanoa siitä good companyista mitään, mutta tiedät, se on vähän makuasia. Niin. Mutta sellaista tulevaisuudessa. Hei, onko sulla jotain, mitä jäi sanomatta tai mitä sä haluat sanoa tähän loppuun vielä? No sä tietenkin kysit kans, että miten mä sain itse kuria siihen, että mä niin kuin toteutan kävelyn, niin mä luulen, että tuossa aiemmin jo tuli vähän vastattu siihen, että just se kokemus, minkä siitä saa, ne elämykset, niin kyllä se on sen verran palkitseva, että se kannustaa niin kuin jatkamaan. Mutta joka päivä on erilainen ja sä et ikinä tiedä, milloin se huono päivä tulee. Mm. Milloin ne vaikeudet, milloin tulee se, että sä kiroilet vaan, että, sillä, että ei saakeli, että mä haluan vaan kotiin katsoa Netflixiä. Mutta kyllä niiden yli pääsee ja kyllä se sitten lopuksi tuntuu tosi hyvältä, kun sä oot käynyt kaikki ne huonotkin asiat läpi. Mm. Ja otit arvostamaan sitä normaalia elämää. Joo, se, että saa istua tälleen pehmeällä sohvalla ja nukkuu ja kyllä sitä arvostaa. Mutta kyllä mä nautin tosi paljon siitä ihan itse kävelemisestä ja siitä, että kokee uusia juttuja, näkee uusia paikkoja ja tolleen, vaikka se
vaikka se on tosi rankkaa. Mutta musta tuntuu jotenkin, että elämässä on semmoinen, tai universumilla on jonkinlainen sääntö, että jos et sä anna mitään itsestä, sä et saa myös mitään. Että sun pitää oikeasti, sun pitää antaa itsestäsi kaikki, no en nyt ihan, no joo, sun pitää antaa ihan hitosti itsestäsi. Että se vaatii semmoista niinku tuskaa, ihan saakelisti tuskaa, kovaa työtä, koska sit sä saat niitä palkintoja. Mieti kaikki näitä menestyneitä, no ketä tahansa ihmistä, joka on menestynyt omien unelmien toteuttamisessa, niin se on vaatinut niin käsittämättömiä uhrauksia ja semmoista riskinottamista ja semmoisen epävarmuutta, epämukavuutta. Tosi paljon epävarmuuden, epämukavuuden. Semmoinen marraskuun sää, tiedätkö? joo, kyllä. Märkää, kylmää ja tota, niin. Niin, mietin vaikka tämä Michael Jordania. Jokainen haluaisi olla yhtä iso legenda jossain kuin Michael Jordan. Mutta kuinka moni oikeasti valmis kestämään sen joka päivä sen että sulla on se itsekuri ja kaikki se. Ja and you put the work in, tiedätkö, joka päivä. Se on ihan, sikavaikeet. Se on oikeasti tosi vaikeet. Niin kauhean moni ei ole valmis kokemaan sitä epämukavuutta. Niin sen takia ne ei pääse siihen pisteeseen. Mutta mä oon vaan huomannut itse omassa elämässäni sen, mitä mä oon huomannut, kun mä oon katsonut jotain dokkareita tai Netflixin Dream Team tai mitä tahansa muita, missä on menestyneitä ihmisiä tai tyyppejä, jotka on vaan toteuttanut omat isommat unelmansa, niin mä oon vaan nähnyt, että niitä kaikki yhdistää sama juttu, että ne on vaan kokenut niin paljon epämukavuutta, koska se on, että se voi saada niitä siisteimpiä juttuja elämässä ilman sitä. Sun pitää käydä siellä tosi pohjalla, jos sä haluat sinne tosi niin kuin huipulle. It makes sense. Mutta ei se pidä olla myöskään elämään silleen. Kivuliasta. Joo, ei, se pidä. Ei pidä niin kuin hakemalla hakeutua epämukavuuteen tai silleen. Ja kyllä sitäkin pitäisi tai tehdä, mutta mutta se mitä mä mietin, että ei saa, että pitää, mä itse mietin, mitkä on mun intohimot, millaista elämää mä haluan tehdä. Että mä pääsen niihin, niin se vaatii tosi paljon semmoista itsekuria ja epämiellyttäviäkin juttuja. Mutta mä loppujen lopuksi myös nautin niistä, niiden tekemisestä. Niin se ei ole loppujen lopuksi niin paha se, että mä niin koen sen epämukavuuden tehdä jotain juttua tosi paljon. Mitä sä sanot itsellesi? Tai millaisia prosesseja sä käyt siinä läpi, kun sulla on epämukavaa olla? Vaikka kävelyllä vai? Vaikka kävelyllä tai ylipäätänsä. Niin kuin, no, mä haluan tietää, mitä kävelyllä ja sit, mitä niin kuin, ihan normielämässä. Että sä oot silleen, niin kuin, että sä voit painaa, sä heräät tiettyyn aikaan, mutta sit sä oot silleen, hei vitsi, mä voin vielä nukkua pari tuntia ihan iisisti. Tiedätkö? Mun pitää olla tuolla vasta 10, nyt kello 8. Kävelyllä aamulla ärsytti tosi paljon. Oli silleen, että oikeesti. Oikeesti on mun pakko. Mut sit kun mä lähdin ja mä näin, kun aurinko nousee, ja tiedätkö, mä oon nähnyt niin monet kylät herää pikkuhiljaa niiden aamurutiineihin. Tiedätkö, tyypit avaa niiden kauppoja, ja koululapset menee juoksee tai joo, niin, menee ottaa koulubussiin. Sä näet tai sivilisaation eri tasoissa, ja kun ne niin kuin kukkii. Joo, mä näen niin paljon, ja sit mä aina havahdun siihen, että ei vitsi, olipa hyvä, että mä heräsin noin aikaisin. Että kyllä se ärsytti, että mä piti herätä niin aikaisin. Olisi halunnut nukkua. Mutta se, mitä koen siinä päivän aikana, siinä saa koko ajan semmoisia pieniä voittoja, semmoisia pieniä porkkanoita. Niin. Niin siinä mielessä se ei sitten haittaa. Ja sitten kun sitä tarpeeksi toistuu monta kertaa, niin, niin sitten huomaa sen. Joo, ja vaikka tuleekin niin vaikeat hetki, niin sitten tietää niin kuin yhdessä kohtaa, kun mä huomasin, että okei, tätä majapaikkaa ei olekaan olemassa, mihin mä olin tehnyt varauksen. Mä soitin siihen numeroon ja se tyyppi kertoi, että joo, että silloin aiemminkin soitettu, että tää on niin kuin joku vaan ilmoittanut sen numeron sinne bookings.comiin, että siellä ei ole mitään. Mä olin, ei saakin, mun pitää kävellä nyt yli 10 kilsaa lisää. Mä olin kävellyt jo 25 kilsaa, mä olin ihan poikki. Mun piti loput kävellä. Mä kävelin 36 kilsaa sinä päivänä. Se ei ole Suomessa paha, silleen viileessä, mutta silloin mä olin valmiiksi ihan poikki.
Niin se oli aika kävely alkuvaiheessa. Se hikoilu määrä. Ja mä hikoin, joo, mä olin silleen, että oikeasti vielä 2 tuntia. Mutta sitten mä vaan mietin, että vitsi, että mun pakko jaksaa, kun mulla ei muuta vaihtoehtoa. Mm. Ja sitten kun mä pääsen jonnekin, mä pääsen sinne pehmeeseen sänkyyn, niin se motivoi. Mm. Että mä mietin, että kohta mä pääsen sinne. Ja se tuntuu niin mukavalta. Ja se on niin päästä. Paljon pehmeämpi, kun sä oot käynyt läpi. Joo, se, tiedätkö, jos sä vaan makaat sängyssä joka päivä. Tuntuu niin kuin... se on vaan ihan perus. Mutta jos sä oot kävellyt... Se kontrastiero. Joo, jos sä oot ihan rikki ja sä oot joutunut kävelemään 2 tuntia enemmän kuin mitä sä ajattelit. Mm. Melkein maratonin verran, 36 kilsaa. Mm. Ja sä oot ihan rikki ja hikinen ja sä pääset sinne sänkyyn, niin vitsi se tuntuu hyvältä. Mm. Ton pystyy jotenkin maistamaan niin kuin intissä. Joo. Silleen Suomessa, kun... Niin kuin suuri osa miehistä käy inti, niin joku ryhmätaitotesti tai että sä oot kävellyt koko yön, tiedätkö, kamat päällä ja sitten pistänyt eri juttuihin ja sitten tuut niin kuin, sit siinä, kun sä istut jossain kohtaa, sä vaan nukahdat ja istualteen, tiedätkö. Joo, sitten yksi mikä tuli mieleen tässä, että monille ihmisille, tai ainakin tuntuu, että nykyyhteiskunta vähän painostaa siihen, että sä meet vaan tiettyä polkua, että sä hankit hyvän ammatin ja silleen, että monet jahtaa sitä porkkanaa sillä ajatuksella, että ne ajattelee, että kun ne saa sen porkkanan, ne on onnellisia. Mm. Ja sinne ikuisesti ne näkee sen porkkanan, ne käy juokseen. Mutta että sun pitäisi olla onnellinen pelkästään siitä, että sä jahtaa sitä porkkanaa. The pursuit of happiness. Vaikka sä et ikin saa sitä porkkanaa, niin se, että sä oot löytänyt jonkun jutun, mitä sä teet, missä sä nautit, että sä vaan jahtaat sitten porkkanaa, se on vaan hito siistiä. Mulle se on tää, että mä seikkailen eri maiden läpi. Ei tää tuu ikin loppuun, mutta mä nautin tästä. Joo, ja mä veikkaan, että toi on semmonen asia, että tollaset matkat on tosi merkityksellisiä, tiedätkö, niin kuin, että ne muistot, mitä sä saat tosta, tiedätkö. Ne, mulla on monia ihmisiä, jotka on niin kuin jäänyt noita seikkailulta, että ne mieleen. Mieleen ja silleen jutellaan vieläkin. Mulla on yksi Vavuniassa, itse asiassa se päivä, kun mä kävelin se 12 kilsaa enemmän kuin mitä mä olin suunnitellut, niin mä tapasin sen ja me alettiin jutella ja mä kysyin, onko täällä missään jotain hotellia tai muuta. Ja mä alettiin jutella ja se oli silleen, että mä voin tulla sen luokse, sen vanhempien luokse, jos mä en löydä mitään. Mutta mulla oli vähän semmoinen fiilis, että mä haluan vaan jonkun oman paikan, että mä voin vaan siellä maata. Olla itseä, että sun ei tarvitse niinku pitää sitä small talkia. Joo, mutta kyllä mä sen näin sitten seuraavan päivänä. Ja siis se on Sri Lankan tamili, joka on asunut 80-luvun lähtien Saksassa. Nyt se oli muuttanut hetkeksi Sri Lankaa. Sillä oli saksalaisen naisen kanssa myös poika Saksassa. Niin me itse asiassa juteltiin saksaa. Nice. Joo, että se saksa oli vahvempi, kun se englantiikin ihan hyvin. Mutta mä olin silleen, hei, et, oikeasti, että mun vanhemmat on tavannut saksassa, mä osaan saksaa. Sitten me puhuttiin saksaa ja itse asiassa vieläkin, se lähettää joka aamu viestin. Mm. Mä luen, siis joka aamu tämän saman viestin, joka tarkoittaa saksaksi, että, odota, missä se on? Fringston. Näet sä? Sama viesti. Eli Guten Morgen. Guten Morgen, lieber Christian. Ich wünsche dir einen schönen Freitag. God bless you. Eli hyvää huomenta, rakas Christian. Minä toivotan sinulle hyvää sit aina se päivä. Et se on pistänyt siitä lähtien, kun me tavattiin, kun mä jatkoin mun kävelyyn, niin se on pistänyt mulle tämän saman viestin. Tosi hauskaa. Mutta on tosi... Tosi sulasta. Tai silleen, että oikeasti, että joku pistää silleen, että no itse henkkohti vihaa, jos joku lähtee tollasiin mulle, mutta mä arvostan sitä. Mä arvostan, että se jatkaa. Että se on, ja mä en jaksaisi koko ajan silleen tekstä, mutta se on niinku yksi kerta päivässä, ja se vaan toivottaa onnea, niin se on ihan silleen, joo, että se on ihan hauskaa. Ja sitten on monityyppejä, keiden kanssa mä soittelen vielä. Esimerkiksi Usko, kehen mä tutustuin Suomen läpi kävelyyn. Mä soitin sille nyt Sri Lankankin jälkeen. Shoutout Uskolle. Usko. Joo. Ja on moni muitakin Suomessa, keitä mä menen vielä tapaamaan. Ja Relations, tiedätkö? Niin kuin,
Mitä tämä elämä on? Se on vain hetki aikoi. Ja sitten myös se, että me niinku sielut tietysti, kohdataan ja joo, jätetään niinku muistoja toisillemme. Ja sit, tietysti, joo, että on tosi paljon tyyppejä, keitä mä haluan nähdä uudelleen Suomen läpi kävelyyn. Mä haluan sen takia pyöräillä tuon saman reitin ja nähdä ne kaikki. Ja nyt tyypit, keitä mä tapasin Sri Lankassa, niin mä ajattelin, että mä lähetän niille nyt joulukortin. Kun mä lähetin viime vuonna 50 perheelle kautta henkilölle niinku joulukortin, missä oli se kuva. Musta, kun mä olin päässyt maaliin. Mä halusin muistaa niitä. Mä laitoin 50 korttia eri puolille Suomeen. Niin se on vaan siistiä, että on niinku tommonen verkosto ihmisiä. Ja nyt mulla on Suomessa, nyt mulla on Sri Lankassa. Ehkä Virossa on nähdä, miten siellä menee. Jokainen reissu uusi. Mutta varmaan sitten, kun mennään Bangladeshiin, niin sekin tulee, sielläkin tulee uusia. Siis sä et tiedä. Bangladesh on niin... Ja varsinkin myöskin Sri Lanka voin kuvitella samaa, että ihmiset siellä päin on jotenkin tosi vieraanvaraisia. Joo. Se kulttuuri on sellaista, että se tuu käymään luo, tuu syömään. Joo, mutta monesti tyypit pyysi mua teille tai tarjosi aamiaista, kun mä olin kävelemässä. Ne oli silleen, hei, tuu nopein syömään aamiaista. Eikö niin? Tuu juomaan teillä. Se on niin kaunis, tietysti, toi kulttuuri. Mä tykkään siitä, että ovet on auki. Tietysti. Sä näet, sä kävelet kylän läpi, sä näet, kaikki ovet on auki. Tietysti, ei ole mitään niin kuin lukkoja tai mitään ovikelloja, tietysti, vaan menet sisään. Ja... Siistiä. Mä haluan kyllä sama loppi sen verran bengaliin, mitä ehtii tuolla reissulla. Mä kiinnostan aina kielet. Niin me voitaisiin tehdä silleen, me voidaan suunnitella hyvin, mutta mä voin tehdä silleen, että mä puhun sulle vaan bengaliin, tietä. Joo, jotenkin joo, siis miksei. Toi voisi olla ihan hyvä. Ja voidaan just miettiä, että mikä siinä on se, jos me tehdään siitä joku dokkari tai mikä ikinä sitten tulee, vlogisarja. Että mikä olisi semmoinen, että tuodaan me siinä Bangladeshiin niin kuin sun sukujuurten kautta tai mitenkään. Ja samalla tuodaan kiinnostavia juttuja Bangladeshin eri alueista. Ja... Siinä on niin monta juttua, mitä mä voidaan... En, vaan sen takia, että se, että mä kävelen sen läpi ja pääsen näkemään asioita, niin kuin se itsessään on mulle tarpeeksi, se on porkkana. Niin kuin sä puhuit siitä, tiedätkö, että sä näet, että these are your people, tai silleen, että sun geenit tulee jostain täältä, tiedätkö, niin it's crazy. Siis mähän on tehnyt sen geenitesti, ja mulla oli tuloksena 50% Suomi, 35% Sri Lanka, 15% oli Gujarat, koska Sri Lankalaisia on tullut Intiaan niin molemmat rannikot. Mutta Gujaratin osavaltiossa on joku geeni, joka erottaa ne kaikista muista ympäröivistä alueista. Muuten Intia, Nepal, Bangladesh, siltä alueet, niin niitä ei erota. Sä et voi erottaa. Niin hirveästi, koska ne on sekoittu niin paljon keskenään. Mutta Gujaratin osavaltiossa on joku geenijuttu, joka erottaa, niin mulla on 15% sitä. Niin sen takia Gujaratin osavaltio on yksi, missä mä en kävele. Mutta Gandhi käveli siellä, se oli, koska Gandhi oli Gujaratista. Okei. Okay. Niin siellä se käveli sen suolamarssin 200-300 kilsaa. Niin mä miettin, että mä menen tekemään sen saman jossain vaiheessa. Joo, tuo on varmasti niinku tosi merkityksellinen juttu. Mihin me jäätiin siinä viime klipissä? Mihinkähän me jäätiin? Puhuttiin ylipäätänsä matkustamisesta, siitä motivaatiosta. Me puhuttiin myös niin kuin eri reiteistä ja sitten tehtäisiin ehkä mahdollisesti uusia noita matkoja, mihin mä voisin tulla messiin tai jos joku muu haluaa tulla messiin kuvaamaan sua, ottaa suhun yhteyttä. Noi oli sellaisia asioita, mutta... Kyllä tässä on kuitenkin niin hyvä tarjous, että ei ole mahdollista maksaa yhtään mitään ja ei ole mitään muuta tiimi ympäri. Tämä on ihan super houkutteleva tarjous jollekin. Ei kun oikeasti se on tarjous. Siis hyvä tarjous siinä mielessä, vaikka siitä ei saisi rahaa. Rahalla sä et saa... Sä saat tiettyyn pisteeseen ihmiset tekemään asioita. Tiedätkö, mitä meinaan? Kyllä raha on ihan hyvä motivaattori. Suurin osa meistä käy töissä sen rahan takia. Niin. Mutta se loppuu tiettyyn pisteeseen, I guess. Joo, se onkin totta. Se onkin totta. Ei jos elämää elää vaan rahan takia, niin se on aika tyhjä elämä loppupeleissä. I don't know. Mutta ei ole niin paljon rahaa, että pystyisi sanoa. Niin. Mutta tässä on kuitenkin se mahis, että jos mä nyt sattuisin löytää jonkun, joka lähtisi tämmöiselle niin kuin kuvaamaan, niin... Kun nämä tulee niin kuin kasvaa koko ajan.
Et jossain vaiheessa mun matkaohjelma tulee ole Netflixissä tai National Geographicissa. Se nyt on vaan ihan... Se on susta kiinni, oot sä messissä vai et? Siis se on vaan vääjäämätöntä, että mä tuun etenee siihen. Niin tavallaan joku, joka lähtee nyt tähän niin kuin kelkkaan mukaan, niin olisi, tässä olisi mahdollista, niin kuin, että me saadaan yhdessä kehitetty jotain tosi siistiä, joka kehittyy sit koko ajan siihen suuntaan. Että pääsee heti alusta lähtien olemaan mukaan tämmöisessä. Pioneerina ja... Yeah, koska yeah. Myöhemmin on liian myöhäistä. Niin kuin, että nyt on liian myöhäistä ryhtyä Arman Alizazin kuvaajaksi. Sillä on jo. Ville Haapasalo, niillä on jo. Madventuresi, ne kuvaa toisiaan. Ja, no okei, nykyään niillä varmaan jotain muuta. Mutta nyt on liian myöhäistä. Tämä on sitä alkuvaihe. Joo, mä väitän, okei, Suomessa tämä on jotenkin tosi semmoista, mikä se controversial, mikä se on? Tosi... Ristiriitasta tai ei, controversial, mitä on controversial? Se on tosi, mikä se sanoo, että onkaan? Aina joku sanoo kateessa. Miten se kirjoitetaan? Controversial. Kiista, joo, kiista. Ja ristiriita. Niin. Niin Suomessa on jotenkin tosi tietysti, kiistanalaista olla sille hei, mä tiedän, että musta tulee jotain hito suurta. Se on jotenkin, hei, nyt vähän, eipäs nyt yritetään olla liian erityisiä, hei. I mean, ollaanpa se on aina vähän sellaista, tietysti, että joko sus tulee tai sä oot vaan kakanjauhaaja, niin sanotusti, että jompikumpi se on. Niin, mutta kuitenkin se, että sanoo tommosia, niin se on jotenkin tosi paheksuttu juttu. Mutta mä sanon, että tästä tulee jotain tosi suurta, ja nyt olisi tilaa siinä kelkassa, siellä on niinku perällä istumapaikkoja. Parin vuoden päästä ei ole. Ei olekaan, ei olekaan. I mean, mä lähtisin, jos mun elämäntilanne oikeasti sallisi sen. Mä itse henkkohti, että sen... On velvollisuuksia, on asioita, on ihmisiä, pitää niinku... Ei ole vaan sellainen elämäntila, mutta mä tiedän, että me tehdään joku päivä se Bangladesin reissu. Bangladesi, me tehdään ehdottomasti. Exclusive, tiedätkö? Tiedätkö, mitä voisi tehdä silleen? Bangladesin reissu, sitten mennään Sri Lankaan siitä, tiedätkö, etelään. Ottaa joku laivan, tiedätkö, mennään Sri Lankaan. Mä oon miettinyt, että voisin jossain vaiheessa pyöräillä sen ympäri. Nyt kun mä oon pohjoisesta etelään kävellyt, niin voisin jossain kohtaa pyöräillä sen. Siis oikeasti mä haluaisin lähteä, mutta pitää oikeasti... Vitsi, kun jos raha ei olisi tietysti semmoinen limiting factor ja aika, se olisi, niin oikeasti lähtisi, koska... Tietysti, kyllä se tulee tapahtua, usko muuhun. Inshallah, me sanotaan, niin kuin muslimit sanoo inshallah, niin toivottavasti Jumala. Yeah. No tietenkin pitää pistää put the work in, mutta tietysti olisi niin siisti, koska noin maat, siellä on niin hemmetin hyvää sakkaa, tietysti, että se, että sä lähet, ja se on niin halpaa, tietysti, sä vaan menet toiseen semmoiseen pikku kuppilaan, tietysti, otat muuta, kokeilet niin. Vaikka koko menuun, tiedätkö, ja sitten jatkat reissuun siitä tyytyväisenä, tiedätkö, vatsatyytyväisenä. Uff. Kyllä. Mouth watering. Mutta joo, ottakaa ihmeessä yhteyttä Kristianiin, eli jos on hyvä kuvaaja, jota kiinnostaa, lähtee kävelemään ja dokumentoimaan. Ei tarvitse itse asiassa kävellä, että voi niinku, ihan sama millä liikkuu, autolla tai jollain, ihan millä tahansa, kunhan saa hoidettua se kuvaus, se olisi siistiä. Kyllä, että nyt, tiedätkö, don't miss this out. Ja jos sä et ole hyvä kuvaaja, mutta sä osaat kuvaa jotenkin, niin ota ihmeessä yhteyttä. Koska, hei, aina voi kehittyä sen matkan varrella. Siinä on monta tuntia kehittyä kuvaamaan, would you say. Mutta onko mitään muuta, mitä sä haluaisit sanoa tähän loppuun? Should we wrap it up? Mitään muuta? Ei muuta kuin jätkän pitää jatkaa vaan kävelemistä. No mä toivoin, että mä pääsen vaan jatkaa kävelyä. Kyllä. No, mut hei, oli iso kunnia ja kiitos, että tulit tänne. Me olisi pitänyt tehdä tämä aikaisemmin, tuli kaikkea tähän väliin, tietsä. Ja mä en ollut ihan varma, milloin sä olit Suomessa, milloin et. Mutta tämä on hyvä, että me tehtiin tämä. Ja ihmeessä, että sä oot aina tervetullut, tietsä, tänne. Tää on sun koti, tiedätkö niin? Okei, no kiva, hei, mä alan nukkuu. Jää vaan nukkuu tähän. Se oli siinä. Mä lähden nyt pois täällä. Mä olen mitään. Hei, mä voisin tän myydä vaikka jollekin. Kiitos Kristian haastattelusta.
mielenkiintoinen tarina. Ja mä en oikeesti ole malta odottaa, että milloin pääsis kävelemään Bangladesin pohjoisemmasta pisteestä eteläisempään pisteeseen. Ehkä joku päivä tulevaisuudessa, who knows. Mut kuitenkin, jos te tykkäsitte tästä matskusta, niin tykätkää, jakakaa, kertokaa kavereille. You know, it's all about sharing and love. Peace out.